Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa vappuaattoa. Tuossa toi. Noin, mutta jostain syystä tämä ohjelma nyt haluaa esittää tämän kuvan näin pienenä, eikä mistään ei pysty muuttamaan. Ainoastaan täysiversiolla voi näin tehdä. Ja sehän tarkoittaa sitä silloin, että silloin mennään näin. Pieni hetki vielä. Tässä on vapun kunniaksi vähän munkkipossua ja kaffetta. Joo, tuollahan se näyttää tolleen huonosti tämän kuvan, mutta ei voi mitään. Morjes vaan järjen ääni. Eli tuossa äsken purin demopaketin ja tein sitten erillisen videon ja sieltä tuli sitten tämmöinen tähän tämmöinen studio on tämmöinen systeemi. Mutta en tiedä miksi tuo StreamYard pelleilee. Se ei anna mun laittaa tätä kuvaa tähän koko leveydeltä. Jos se mä otan täysversio, niin sehän tarkoittaa nyt StreamYardia, että se StreamYard lähtee hevon kuuseen. Eli aikaansa tämän kanssa värkkää. Ja sama näissä monissa tämä niinku välillä hävii kuva ja se väkisin työntää tuon Prism-linssin, vaikka mä oon poistanut sen mun koneelta. Mutta tuo ohjelma etsii sen edelleen ja sama näiden kuulokkeiden kanssa. Niin se on mielenkiintoista kyllä. Katsotaan nyt sitten. Mä saan paljon toiveita, että laitan nyt live päälle. Kun porukka sanoo, että ei jaksa katsoa mitään kännilivetyksiä, niin mä nyt laitan ja toivotaan nyt, että saadaan sitten tähän suhkot tervettä porukkaa. Tai siis suhkot hyvässä kunnossa oleva porukkaa. Eikö en mä niinkään voi sanoa. Sanotaan, että semmoista porukkaa, mikä ei ole liian kännissä, en mä ota mitään kännijärvelystä, ei kyllä jaksa sitä. Mutta saadaan semmoista niin sanottua normisettiä tähän. Ja tosiaan ei ollut tarkoitus aloittaa tätä liveä, mutta paljon on toivottu. Ja sitten mä sain ton demopaketin haettua ja tein siitä videon. Mä ajattelin, että voihan tässä nyt jonkun aikaa höpötellä. Ja ehkä mä saatan nauttia alkoholittoman oluenkin tässä ajankuluksi. Hyvin voi olla näin. Joo. Klaara Vappen, joo. Kirjoitetaanko se muuten noin Klaara Vappen vai miten se kirjoitetaan? En tiedä, missä mä olin ruotsin tunnilla. Oho. Joo, joku sen, mitähän tuo nyt temppuilee? No joo, siinä tulee jotain viestejä varmaan helvetin tärkeitä. Joo, ei sillä niin väliä, mutta tämä mua harmittaa, kun tämä kuva ei tule koko ruutuun ja mistään et pysty sitä laittaa, että pitäisi olla täysversio tässä ohjelmassa, niin nyt kyllä StreamYard sahaa omaa oksaansa tässä aika pahasti. Eli morjetta vaan Katja ja mukavaa vappuaattoa. Omaltaan tavallaan tuntuu, kun olin tuossa liikenteessä, niin vähän hölmättä, kun jokainen toivottaa hyvää vappua, vaikka mulle tämä on ihan tavallinen päivä siinä mielessä. Toki mä ymmärrän, että ihmiset sitten, kun on töissä ja muuta, niin niillä alkaa sitten tänään joku vapaa ja niin edespäin. Mitäs Katja tykkää tuosta kyltistä? Onko se vappuun sopiva kyltti? Joo, tämä oli mun uudessa Temu-paketissa ja mä teen siitä videon tuossa koosteen. Mä kuvasin jo, kun mä avasin tuon paketin ja näette sitten mitä siellä oli, niin Temu-paketti videolla, mutta mä nyt laitoin tämän
tämän liven tässä, kun paljon toivottu tätä liveä, niin jos mä olisin ruvennut värkkään Teemu-paketti videoa, niin se olisi kestänyt kuitenkin sen verran, että sitten kello olisi mennyt niin pitkälle, niin olisi jäänyt tämä tekemättä. Tämä nyt katsojien toiveesta laitettiin ja laitetaan tuohon nyt linkkikin sitten, mutta ei me ota mitään känniörveltäjiä tänne ja muutenkin hyvin tiukkana setissä tässä. Eli varmaan löytyy muualta sitten liveä, jos haluaa semmoista liveä katsoa. No. Hieno kyltti, joo. Kateekin pistää tuon kämppänsä portin eteen, niin porukka huomaa talvella, niin porukka on tehnyt mutkan siinä kohdalla toiselle puolen tietä. Katja sanoi, että on se hyvä, kun tänään joku muukin live kuin vaan noita känniörvyjä. Joo, mä sain toiveita tuosta paljon, että mä vois laittaa tämmöisen, niin missä kuuleekin jotain ja niin edespäin. Niin sitten mä ajattelin, että kun muu tässä on niin kuitenkin toinen mahdollisuus olisi heti ollut tehdä noita Teemu-pakettivideoja, mutta sitten mä ajattelin, että vedetään tässä nyt tämmöinen sitten. Ja katsotaan, jos meille tulee tämä yksi katsoja uhkas tulla lähetykseen, niin pitääköhän puheitaan, niin saa nyt nähdä sitten. Toki tämä on yllättävä live siinä mielessä, mutta kuitenkin katsotaan. Tarkkailemme tilannetta. Joo, mun tuli mielenkiintoista tavaraa. Tuossa mä pelkäsin, että ne on rikki, kun ne on sillä tavalla pusseihin pakattu, mutta hyvin ne on tullut noista tavarat, että ei voi siinä kyllä valittaa, ainakaan tässä vaiheessa. Arikarppi yritti tehdä kauppakassijutun, mutta et osannut. No mistä se Arikorva liikkasi? Eikö sulla ole tavaraa kauppakassissa vai mikä siinä epäonnistui Arikorva? Iltapäivää Liisallekin ja vappuaaton iloista tunnelmaa. Katso, että tänään käy kyllä poliisia kateeksi. Tollainen keli ja paljon porukkaa liikkeen, ei hyvää seuraa. Ei niin, jota aurinko ja lämmin ilma nyt varmaan voi tehdä tepposet. Luemme sitten taas viikonlopun jälkeen, mitä kaikkea on örvelletty maailmalla. Mutta näinhän se on, pitkä kylmä talvi ja nyt vappuna sitten tulee aurinko, niin siinä on vilskettä terveydenhuoltolaitoksilla ja poliisilla ja niin edespäin. Miten Ari Korva voi kauppakassivideo epäonnistua? Tän mä haluaisin tietää. Tämä on mulle sitten semmoista niin kuin korkeampaa matematiikkaa niin edespäin, että miten sen voi saada epäonnistumaan. Senhän voi tehdä monta kertaa, eli jos kauppakassivideo tekee ja ottaa tavarat kassista ja sitten unohtaa panna kameran päälle, niin senhän voi tehdä monta kertaa. Tietysti sitten vaikeuttaa vähän, jos joka kerta unohtaa laittaa kameran päälle, niin sitten se on vähän vaikeampaa, mutta joo, periaatteessa näin. Eli miten voi kauppakassivideo epäonnistua? Se ei mulle vaan nyt aukea, mutta Ari Korva varmaan kohta kertoo, vai jätätkö tämän salaisuudeksi sitten? Ari Korva, se jäi piippuun. Tarkoittaa siis mitä? Eli etkö sä hakenut kauppakassia vai? Ei tuosta nyt Ari Korva kyllä oikein saa sillä tavalla selkeää vastausta. No tietysti sillä tavalla saa tietysti saman kysymyksen jatkuu pitkä aikaa, kun ei aina selkeät vastauksia, mutta mä muuten katon, mitä toi viesti tuossa oli. Se voi olla jopa tärkeä. Tuskin on, mutta voi olla. Joo, se oli vaimon viesti, eli se oli tärkeä viesti. Muutenhan täällä tuli jotain tyhmää kysymyksiä vaan.
vaan niin, tuosta tavaroiden palvelusta. Joo, vaimon viesti siellä on, se oli tärkeä. Nyt otetaan sitten muuta juomaa niin sanotusti. Noin. Arikorva Kotka on laskeutunut. Katja sanoi, että huomenta vaan, mukavaa juhannussaattoa Juhanille. Vähän vaisu. Onko se juhannus? Ai nyt on joulu vai? Ei kun juhannus. Mä en tiedä mikä. Mä luulin tietäväni, mutta katos Juhani, mitä tästä sanot? Näyttää lasiesineeltä. Joo, tuomitsetko? Onko Iittalainen? En tuomitse. Tuomitaan kenkää, kaikki voi. No, tää on alkoholitonta olutta, että kai sä nyt vähän sitten tuomitset. No sit mä tuomitsen. Sitten ei vielä voi hyväksyä. Rietosta, sit se on rietosta. Se on huono pila. Pitäisikö Juhani sulla olla kämpäs tommonen kyltti siinä portin pielessä? Bates Motel no vakanssi. Se on, siinä muuten on vakanssu niin kirkkaampi, että sehän on niin Bates Motelissa on tilaa niin sanotusti. Ehkä täytyy sitten vaan tilata sieltä Temusta vai mikä se on, joku vanhan naisen luuranko ja laittaa sen jonnekin jommaan päin. Niin, ei sitä tiedä, vaikka sulla on siellä haitassa, miksi me tiedetään. Niin, näin on. Sehän voi olla, että Juhanin vanha äiti komentaa siellä haitassa joka päivä, kun ohi kävelee. Niin on, huutelee ohjeita. Morjesta vaan APC Karvassiin. Ja Kajanin tulee uusi Neste ja se autopessio. Joo, mitäs Juhanille merkitsee tämmöiset vaput? Eikö nämä niin vähän turhia päiviä? Vappu ei merkitse minulle mitään. Mikä päivä sinulle merkitsee? Ei mikään. No, en osaa sanoa. Hyvä kysymys. En osaa nyt säkkisyttää vastaan. Niin. Jos mä mietin itsekin, niin mulla ei syntymäpäivä oikeastaan merkitse mitään, eikä joulu merkitse, eikä kyllä vappukaan, eikä juhannus. Eli mikä se sitten on toi? Onko se nyt sitten nimeltään syyspäivän seisaus, kun kevätpäivän seisaus, kun rupeaa aurinko olemaan enemmän, olisiko se sitten, mutta en mä tiedä nyt koskaan milloin se tapahtuu, että se on aina yllätys. Kyllähän tämä kevät ja alkukesä on vähän tämmöistä piristävämpää aikaa sitten, kumminkin aina vähän vanhallakin iällä. On joo, siinä alussa tulee se, kun alkaa kevät jatkuu eikä ole tapahtuu, niin tulee vähän semmoista kevätmasennusta, mutta äkkiä se menee, kun rupeaa aurinko sitten paistaa. Pisti pudotti nakkipiirron. Mä en tiedä, kuinka APC Karvassi tulee. Juhani tarvii autopesusta kertoa. Se ei taida kovin innokkaasti käyttää autopesusautoa. En ole kertaakaan käyttänyt tätä. Näitä pikkuautoja. En ole kyllä vielä. No niin, sitä mä meinasin, että Tänään mä katselin, mä parkkeerasin tuohon kaivoksella sellille. Se joudun vähän niin kuin ylämäkeen parkkeeraan. Tultiin Paapon kanssa kahvita, niin oli niin kuin vettä tuossa autoperässä. Mä ajattelin, onko se joku käynyt kusella, mutta se on ilmeisesti tuonne ovessa näkyy olevan reikä sivuovessa, niin sinne oven helmapeltiin jotain koteloon on mennyt vettä ja se on sieltä vähän valunut pois. Joo, se on aina huolestuttavaa, kun Ransitialta löytyy vettä tai eliö, niin se on aina iso murhe. Joo, oli sitten mistä alkuperäistä.
Saatiin tavuristikko kun tehtyä, mä jouduin Paavon apuun turvaan kanssa. Missä kohtaa? Tuo tavuristikko, joku sana siinä oli. Joo. Mä kävin tänään kaupassa, mutta mä en ostanut tuota 7-päivää. Se on 6,90 on liian paljon siitä ristikosta. Että se ei vaan niin kuin... Sitten kun se on tarjouksessa 2,90, 2,5, niin sitten se on ehkä sopiva. Siitä voi sen ristikon koittaa vaikka kuvata ja sitten tulostaa sen kuvan. Mutta sehän on laitonta sitten. Onko se näpistys vai mikä se olisi? Toi on muuten vaikea kysymys, jos niin, sanotaanko näin, jos ottaa sieltä kuvan ja sitten levittelee sitä eteenpäin, niin silloin se on laitonta, mutta mä en tiedä, jos omaa käyttöön ottaa, niin onko se laitonta? Niin, kyllähän se tavallaan, mutta siis lehden lukeminen kaupassa, sehän onko se rikos, tietysti saahan sen kannen lukea tai sen, mutta onko se sitten, jos sä avaat ja luet sen, niin onko se, missä se rikoskynnys ylittyy? Ei lehden selaaminen kaupassa ei ole kiellettyä, eli se on niin periaatteessa, ei sillä ole lailla sanktioitu sitä. Eli ainahan täytyy olla jollain tavalla niin kuin lakikirjassa lukee, että lehtiä ei saa selata kaupassa. Semmoista ei ole lakikirjassa. Niin, tavallaan sä käytät tuotetta maksamatta siitä sitten joku, jos sä rupeat lukemaan. Kyllä, mutta myyjähän voi siitä huomauttaa, että ne lehtiä ei lueta kaupassa. Se on eri asia, mutta ei siitä mitään tuomiota tule kuitenkaan. Pitäisikö olla sinetit? Joskushan joku lehti on ollut jossain muovissa, mutta sekin menee hankalaksi. Joo. No siinähän sitä on just sitä selaamista estetty niissä muovilehdissä. Muovipäällisteisissä muovilla, joo. Tämähän on semmoinen asia, niin kun kaupassa sä selaat lehteen, niin sehän on niin kun, se voi olla paheksuttavaa käytöstä, mutta eihän se laitonta, ei sitä ole lailla sanktiot, ettei saa niitä selata. Se on vähän sama, kun sä käyt... Joo. Niin maksan vastaavaan tuonne Karvassiin. Ne, kun kanavalla mä sanon, kun korkkasit tuohon kesän ensimmäisen, en korkannut, ei ollut ensimmäinen, itse asiassa Paavon kanssa käytiin jo Martinlaakson Nesteellä vetää vielä kalliit jäätelöt. Siinä on joku kauppa, mutta noihän on aina noin huoltoasemakaupan kalliimpia. Joo. Mä mietin vielä tuohon aiheeseen liittyen, kun jos me puhutaan siitä, että mikä on laitonta ja mikä sitten taas on paheksuttavaa, niin se on vähän sama asia, kun se käy APC:llä suorittamassa tämän isomman toimenpiteen. Terveisiä vaan Timelessille, eli paskajutot heti alkuun. Niin siellä kun käy, niin montako paperia sä käytät siihen pyyhkimiseen, että periaatteessa muutama paperi voi riittää, mutta jos sä vedät sieltä 12 paperia ja pyyhit, niin onko se sitten jo paheksuttavaa käytös? Eikä sekään varmaan laitonta ole. Niin, en tiedä. Se tulee tämä Emeli-ilmiö. Niin, Emeli. Mutta joissakin monissa kahviloissahan on kanssa ja baareissakin, no minähän en nyt baareissa käynyt, että se asiakkaalle ilmainen, että tarkoittaako se sitä, että jos ostaa jotain, niin siitä voi käyttää muilta peritään maksu. Mutta ei missään ole kyllä ollut, että saat käyttää vain 4 kappaletta paperia, että missään ei ole rajoitettu sitä käyttöä. Kyllä. APC Karvos, 59 senttiä oli tämä, kun tämä oli tätä, mikäs tämä sale on, tämä Rainbow-jäätelö. Niitä ei ole kyllä kuin 2 mallia, toffeeta ja suklaata. Siinä on suppea valikoima, mutta se oli 3 euroa siellä Martinlaakson Nesteellä. Se joku, ja Paavolla taisi olla 3,70, se otti joku tuuti. Joo. Ei itse kyllä tule pahemmin jäätelöä syötyä. Kyllä noita ristikkolehtiä vissiin myydään kaupassa, kyllä niitä on olemassa, ainakin jossakin kaupoissa, en tiedä onko se ihan joka. Täytyisi jostain löytää englanninkielinen ristikkolehti, joku semmoinen ihan vasta-alkajalle, mutta en tiedä mistä niitä löytäisi. Pitäisikö mun tehdä sulle joku päivä, koska on luppuaika? Sä voisit tehdä ne 3 sanaa, mitä sä osaat. Sä et voi jo kovin iso tehdä. Kyllä mä enemmän osaan. Espanjaakin osaa enemmän kuin 3 sanaa. Mutta Katjalle tuohon vastaus, että onhan niitä erillisiä ristikkolehtiä, mutta siinä on se ongelma, kun sä ostat ristikkolehden,
täytät ensimmäistä ristikkoa, sitten tulee semmoinen oikosulku, niin siinä helposti kääntää seuraavan ristikon ja alkaa sitä täyttää. Tämä on niin kuin mun mielestä ristikoleiden ongelma, että siinä helposti tekee, kun yhdessä rupeaa tökki, niin kääntyy seuraavaan ristikkoon. Ja sitten hyvässä lykyssä on sitten täyttämättyjä ristikoita aika monta. Joo. Kaivoksella sellillä tarjosi 8 munkkia, olisi ollut, oliko se joku 6 munkkia 8 euroa vai 8, mutta en ostanut niin paljon. Mä sanoinkin, että tämä on kuin rautakaupassa, että joutuu ostamaan useamman tuotteen, jos yhtä haluaa. Joo. Kai toi munkki kuuluu tähän vappuun. Munkkihulina, siellä oli munkkihulina. Kai se kuuluu. Ja kyllähän munkki hyvä on silloin, jos se on tuoreena, mutta ei sitten se heti, kun se vanhenee, niin se menee Joo, se on. Mä itse laitoin, mä ostin kanssa tuossa eilen, niin 5 munkkia oli 2,75 ja mä päästin saman tien 2 naamaa, mä ajattelin, ei tästä tule mitään, niin pistin pakastimeen. Ja sieltä kun ottaa, niin sitä joutuu aina hissukseen sulattelemaan, mutta se makuhan ei ole tietenkään enää samalla. Joo, silloin se on hyvä, jos joskus on sattunut, kun on vähän lämmin munkki vielä, varsinkin possumunkki. Mutta possumunkki ei ole enää monessa paikkaa. Joo, eikä semmoisia oikeanlaisia, missä on sitä omenahilloa. Se on se ainut oikea hillo tuossa munkkipossussa. No siinä taitaa olla vielä possumunkkeja, justiin ei se ole Jokelan seo, vaan se on nukari. Onko se on nukari? Tai ei se ole enää seokas, se on taukonukari nykyään. Siinä taitaa vielä olla useammalla. Nyt en ole vähän aikaa käynyt. Siellä muistaakseni on possumunkki ja joskus on ihan lämmintä. Joo. Taukonukari. Mites toi Miia kirjoittaa? Moi Runnari ja Hanni, tää on mun toinen tili, poisti aivan kun hakkeroitiin, mutta hyvä poppu. Voi saatana, että siellä on aina tilanne pää. No joo, miten se pystyy hakkeroimaan? Joku vakoilee tunnuslukuja tai muuta. Oletko sä Runnari koskaan antanut pankkikorttiasi kenenkään esimerkiksi vaimosi käyttöön? Ei ole koskaan ollut semmoista tarvetta. Niinkään ei saisi tehdä, mä jostain luin, että sitä ei saa, ei saisi luovuttaa toiselle. Ei saa, joo. No miten se nyt ottaa, jos mulla on tuossa puhelin pöydällä ja siinä on pankkikortit, jos joku toinen liikuttaa sitä, niin onko se annettu sitten toisen käteen? No se ei käsittääkseni vielä ole, että se on, jos mä nyt menisin tuohon kauppaan, sanoisin Annelle vaikka, että tuo mulla aski tupakkaa, että tuossa on kortti ja varoituksia ja tunnusluku. Niin hän ei saisi tehdä, vaikka monet varmaan niin tekee. Joo, ei saisi kyllä tehdä, joo. Miia on antanut eräälle mun pankkikorttia, ei kyllä enää. Niin joo. Joo, okei. Joo, Mialla tässä on tilanteet päällä, mutta no, tämmöistä on. Ystävämme Pandakin soitti mulle yksi päivä Messengerillä. Joo. Oliko se sunnuntai? Hän kaipaa Hän kaipaa sinun miehekästä seuraasi ilmeisesti. Ei, voi olla. Joo. Ei niitä saa sanoa kuin yksityispuhelu, mitä se on sanonut, eikä se nyt silleen kiinnosta. Niin joo, ei siinä silleen mitään ihmeellistä. Normaalia paskan jauhantaa. Ja se Runnari Hanni on kiva. Me ollaan tämmöisiä vanhoja ukonköryleitä, niin me ollaan jo elämää nähty paljon, ei jaksa enää pomppia pikkuasioista. Niin no, sohva kutsuu. Se on paras paikka. Miehen paras paikka on sohva kyllä. Joo, Ari Korva, sekö se on? Siis mikä sekö se on? Siis sehän on aikoinaan, mitä Runnari väitti, joksikin Jokela huotsikaksi, mutta se on, jossain vaiheessa oli se, mutta nykyään se on taukonukari, kun siinä ei myydä enää polttoaineita. Joo, niin oli joo se mitä paikkaa, nukarihan se kai on, Jokelaa. Niin, onko nukari Jokela? Jokelahan on Tuusula, onko nukari Tuusula sitten se? Se voi olla Tuusula, vai onko se Nurmijärveä sitten? Mä en kyllä tiedä. Mä en muuten tiedä, missä se raja menee. Niin Nukarin koski, niin onko se Nurmijärveä vai Tuusulaa?
Pitäisi kysyä Makkoselta tai muuta, joka tietää tuon lähimaantieteen. Joo, mä en tiedä, missä kohti se rajaa siellä, kun sehän mutkittelee just siinä kohdassa, että se muuten taitaa olla Nurmijärven se Nukari. Siellä on se Nukarin pirtti, missä pidettiin huutokauppa, ja se oli kai Nurmijärven kuuluu siihen. Mä luulen näin. Kyllä se jossain niillä huudeilla varmaan se raja menee. Ja sitten vielä pohjoisesta painaa vielä Hyvinkään päälle, että se on niin periaatteessa monta kuntaa omimassa sitä. Niin, no. Pitäisikö sinne vähän tehdä erikoisoperaatio liittää se Riihimäkeen? Niin, periaatteessa. Eihän sun tarvitsisi tulla, kun sitä jokea pitkin sinne Nukarille, niin sehän olisi periaatteessa onnistunut siitä. No. Ei tässä mitään Juhani Lohikäärme, kyllä konjakki ja viski. Tässä on alkoholitonta olutta. Eli kun ei tämä ole mulle mikään sun erikoinen päivä. Mua vaan paljon pyydettiin, että mä laittaisin tämmöisen normaaliliven päälle niin sanotusti, niin pyydettiin paljon. Niin mä nyt laitoin sitten, että kun ei tässä nyt sen kummempaa. Joo, että olisi whisky. Mä katsoin muuten mielenkiintoisia juttuja tuosta YouTubesta, niin siellä oli Suomen linnojen historiaa ja niin edespäin. Onpa muuten Suomi ollut sotainen maa. Koko ajan sieltä 1000-luvulta asti niin jossain kohti on sodittu. Ja aika paljon ruotsalaiset ja venäläiset hyökkäillyt Suomeen. Jopa tanskalaiset on käynyt Hämeenlinnan kupeessa. Mia laitoi, kiitos Runnari, kun laitoit liveen. Joo, voitte pistää vaikka yläpeukkuun, kenen mielestä se on hyvä, että tänään pantiin tämmöinen erilainen vappu. Ja pienessä leukkaavassa lepässä uudestaan. Oota sano uudestaan, kun pätki niin päästä. Niistä pienessä lelukaupassa olisi varmaan 60% ale. Tuossa Riihimäellä oli ainakin ollut, että 60% leikkikallista. Tuossa ei ole jo loppunut se Ei mulla oikein mitään tarvetta sieltä, Juhani. Minä yritin eilen saada Ruukilta alennusta viallisessa peltirullassa, mutta ei olisi antanut kuin 70 senttiä neliö, niin ei tullut kauppaa. Eli siis et ottanut sen takia mun piti ostaa 2 rullaa peltiä, siis tummanruskeata. Se sanoi, että siellä on 2. Mä kysyin, onko se toinen viallinen rulla, mitä mulla on tarjottu jo 3-4 kertaa aikaisemmin. Se myyjä sanoi, ei hän tiedä. Mutta mä allekirjoitin kumminkin, se ei ole paperinen, että mä ostan 2 rullaa, ei pitäisi etukäteen allekirjoittaa. Se toinen oli viallinen, mä sanoin, mä sitä otan, mutta mä voin ostaa, jos mä saan reilun alennuksen siitä. Sanoi se myyjä, että hänen pitää odottaa, kun tuo pomomies tulee ruokatunnilta. Ja no se tuli siinä joskus vartin päästä. Ja sitten hän se ensin sanoi, että ei tässä ole mitään vikaa. Mä sanoin, kato nyt se on purkautunut tuossa toisessa päästä ja lompuja vielä. Ja no sitten no saat 70 senttiä neliöalennusta, mikä ei ole yhtään mitään, kun se siinä laski. Ja laski, mä sanoin, en osta. Paljon sä maksat siitä? Mä sanoin, 400 € on verollinen hinta, kun se normaali hinta on lähes 600 verollinen. No ei käy, mä sanoin, että siellä sitten ei käy. Ja sitä sitten tuli jo niitä tilausvahvistuksia sähköpostiin mulle, että mä olisin ostanutkin niin kuin 5 rullaa, vaikka en ostanut kuin 1. Niin mä sitten eilen soitin, että mitä nämä nyt tarkoittaa, sanoin, että voit unohtaa ne muut, että se viimeisin on se toimiva. Mutta ei antaisi etukäteen allekirjoittaa mitään, vaikka se jätkä sanoi kyllä, että hän muuttaa sen sitten, jos ei se siellä ole 2 priimarullaa. Joo. Tämmöistä pientä. Pientä semmoista ylimääräistä sälää. Näin no. Ja siinäkin, kun olisi ollut reilu kauppamies, olisi antanut siitä reilun alennuksen. Se rullaa 5,5 vuotta pyörinyt siellä ainakin. Ja joo. Mä sanoin, että ettehän tuossa saanut mikään myytyä kenellekään muulle. Sanoin, joo, ei tätä väriä kukaan ostanut. No onko mä ainoa asiakas? No joo, tätä väriä varmaan paskaa puhuu ruukin helvetin iso. Varrettu tuossa Vantaalla. Kyllä. Mutta et pahattanut kuitenkaan mieltäsi kovin pahasti. En täysin, mutta se pomomiehen asenne oli vittumainen. Se oli ylimielinen asenne.
Se on paha. Se ei oikein miellyttänyt se tyyli mua. Joo. Joo, itsellä tuli semmoinen miele, että runnariko se on niin pitkään tehnyt näitä videoita ja ladannut eri aikaan, tehnyt ihan live-juttua ja sillä niin voisit tehdä semmoisen opastusvideon. Mitä, pitääkö mun mennä heti YouTubeen vai otanko mä vaan puhelimen kamera ja alan kuvaamaan sillä ilman mitään YouTubea ja lataan sen myöhemmin YouTubeen vaan. Siis mitä mun pitää tehdä? Nyt kyse on siitä, että mitä sä haluat tehdä. Ensin lähdetään nyt siitä. Mä olisin halunnut kauppakassa. Haluatko sä suoran lähetykseen vai semmoisen, mitä pystyy muokkaamaan? Suoran lähetyksen, mitä myös pystyy vieläkin kätteen muokkaamaan. Siis kerrotaan sulle nyt, mä kerron yksinkertaisen ohjeen. Niin. Kun sä meet tuohon YouTuben studioon. Niin siellä on se plussa alhaalla. Siihen asti joo, siitä laitat luo ja lataa video. Ei se sen ihmeellisempää ole. Mutta mulla pitää olla silloin se video jo valmiina jossain. No totta kai, jos sä haluat valmiin videon ladata, niin täytyyhän se silloin olla valmiina. Tämähän on ihan loogista. Enkö mä voisi tehdä sillä, että mä tein suoran ja sitten se jäisi sinne näkyy. Kyllä. Mutta silloin pitää olla se StreamYard. Niin. Ei tarvi olla. Siis jos mä kuvaan, jos sä vaikka haluat live laittaa, sä laitat liven päälle, niin sä haluat, että se live näkyy sinun kanavasi etusivulla, niinkö? Okei, näin mä oon ajatellut. Niin, ja sun täytyy silloin tehdä niin yksinkertainen asia kuin soittolista. Eli jos sä katsot mun kanavalla, niin sä meet siihen, niin sä näet, että siellä on eri aiheisia soittolistoja. Ja silloin ne videot tulee, niin kuin tämäkin tulee siihen, mikähän tämä nyt on tämä soittolista, mihin tämä tulee. Eli Katos, mulle tuli semmoinen ehdotus siinä, kun mä räpläsin kaikkia vaihtoehtoja, että lyhennä. Niin mä lyhensin sitä etupäästä, kun siinä tuli mulla töppäys, kun mä joutuin lähteen pannemaan muita ääniä pois. Niin mä lyhensin sitä keulasta, mutta se meni sitten shorts-videoihin ja lyhensin myös lopusta, missä oli kliimaksi kohta. Joo. Se jätti pois. No, ohjeeksi tässä sä et siis ollut tekemässä shorts-videota. No en. Joo, niin silloin sun täytyy katsoa siinä, kun sä laitat sen lataa, siinä alhaalla on vaihtoehdot, onko se shorts-video, tavallinen video vai joku muu. Siinä on 4 eri vaihtoehtoa. Ja sä oot ilmeisesti... Mulla olisi 5. vaihtoehto. Kauppakassivideo. Joo. Mutta sä nyt ymmärrä, Ari Korvakos. Mikä on kliimaksi? No siinä olisi näytetty viinapulloa, mutta nyt se meni appelsiinimehulinjalla. Se on siellä shorts-videossa. No niin. Mutta Ari Korva, sä voit tehdä sen videon uudestaankin ja laitat siitä alhaalla, kun sä laitat vaihtoehtoja siinä, painat sitä plussaa. Siinä on alhaalla vaihtoehto, että haluatko sä lataa shorts-videon vai tavallisen videon. Eli jos sä painat sitä shorts-videoa, niin silloin se lyhentää automaattisesti, tekee siitä noin 15 sekuntia puoli minuutin pituisen pätkän. Mutta mä voisin tehdä tavallisen videonkin, mutta se voisi olla vaikka 9 sekuntia pitkä. Siis jos sä painat siitä, kun sä laitat sen plussan, niin sitten laitat siitä sen video ja sitten lataat, miten pitkän videon haluat. Niin. Eli mä voin tehdä lyhyemmän videon kuin shorts-videon, mutta ladata sen normaalivideon. Totta kai juu, mutta onko siinä mitään järkeä sitten? Kun mä en ollut painavinnaanikaan sitä shortsia, niin se kuitenkin meni sinne jostain syystä. No se voi johtua siitä, että se automaattisesti on ajatellut, että sä teet shorts-video. Oliko se pystyasennossa kuvattu video? Olipa tietenkin. No niin, se on olettanut, että sä haluat shorts-videon, niin sulla olisi pitänyt siinä laittaa sitten. Mutta senkin saa käännettyä, mutta se on liian monimutkainen projekti ehkä. Mutta jos sä haluat sen näkyviin siellä omalla, niin tee soittolista ja se pistät sen sitten, mä kerron miten helppoa se on. Niin. No nyt kun sä lataat sen videon. Mullahan on omalla kanavalla soittolistaa, mutta mä en tiedä, onko ne julkisia. Niin, aivan. Sun täytyy liittää sitten niihin soittolistoihin se. Niin. Mutta mä nyt aion tehdä useampiakin. Kato, köyhähän käy harvoin kaupassa, ettei niitä niin paljon tule ratikoita,
Mutta mä aion tehdä useamman nyt niitä kauppakassivideoita, eli jossain vaiheessa mä myös opin niitä tekemään. Sun täytyy Ari Korva hankkia tuottaja siihen, kunnollinen tuottaja, mikä... Tämä linkki sopisi mulle hyvin niin kuin... Ei, siis sehän ei ole tuottaja, vaan se on tämä kustantaja. Anna yhden neuvon, Ari Korva, vielä yksi neuvo tähän. Nyt kun sä sanotaan, että sä lataat sen normaali videon sinne näin. Joo. YouTube, sitten sä studiot meet videon tietoihin. Niin sä siihen laitat, katot, niin se lukee, että lisää soittolistaa. Ja sitten jos sä likkaat sen siihen, jos se siinä on sopivaa, niin siinä samassa kohtaa tee uusi soittolista. Eli se löytyy heti siitä videon tiedoista, kun sä oot ladannut. Ei, tämä mun tyhmyys johtuu nyt etupäässä siitä, että mä en ole koskaan tehnyt mitään YouTube-juttuja, vaan mä oon aina tehnyt striimiä. Ymmärrätkö? Joo, sä et ole. Entisaikahan siis menittiin sillä tavalla, että ensin tehtiin videoita ja sitten kun oli tarpeeksi tilaa, niin sitten pystyi tekemään live. Se meni ennen niin oikein päin ja nythän se menee väärinpäin, että hypätään Suomaan tekemään striimejä eikä tiedetä tästä videon tekosta yhtään mitään. Joo, Katja, mäkin kävin katsoa, se näkyy hyvin se, mitä sinne tuli, mutta kun mä keulasta poistin itse tahallaan vähän matkaa, ja sitten se oli tämä algoritmit oli katkaissut hännästä pois. Ja siellä hännässä oli just se kaikkein huipentuma. Ikään kuin mä sanoin aikaisemmin, että se kliimaksi kohta jäi nyt pois. Oliko se viinapullo? Sä voit kertoa, mikä se oli se kliimaksi. Siinä oli viinaa ja jäiköhän siitä koiran ruokakin pois. Joo. Tämä lukee, Ari Korva, sä oot onnistunut laittaa kuitenkin tekstin kauppakassivideo siihen keskelle. Se on yllättävää. Oho. Mutta sä voit latata tuon videon uudestaan, mutta katso siinä vaan, että et lataa sortsina, vaan tavallisen videon, sitten tulee koko pätkä. Okei. Niin, pistä. Ei se maksa mitään, kun uudestaan lataa. Jos se on kännykällä mun videoissa, vai missä se näkyy? Kun kännykällä näkyy videoissa, joo. Se alkuperäinen. Joo, kyllä. No siis niin näkyykin. Niin. Minuutti 55 sekuntia. Joo, niin lataat sen videona sinne, etkä sortsina, niin sitten se näkyy kokonaan. Okei, mutta siinä tulee sitten vähän niin kuin toistua, että pitää nyt katsoa. Ehkä mä pääsen jouluekstra lähetykseen sitten. Mutta voitaisiin se vanhan versio heittää helvettiin sieltä. Tässä tulee vähän... Tarvii siihen opaskirjan. Mä tarvii opaskirjan. Joo. Hyvä Katja ja kiitos, että olit pannut peukun. Huomenna 1 katsoja, 1 peukku. Kiitoksia. Kyllä. Mialla on tänään nimipäivä. Onnittelut vaan nimipäivästä Mialla. Onko Mialla nimipäivä tänään? Siis tuo on hirviä homma, jos joka päivä jotakin, nimittäin joka päivä melkein on jonkun. Mene sinne, ei tule. Paitsi Ari Korva 29. päivä helmikuuta ei ole kenenkään nimipäivä. Hetkinen, eikös Aadamin päivä? Ei ole, 29. helmikuuta ei ole kenenkään nimipäivä. Ei olekaan, ellei ole karkauspäivä. Mutta onko karkauspäivä kenenkään nimipäivä? Sitä ei ole. 29. Okay. päivä helmikuuta ei ole. No niin. Ei ole nimipäiviä. Mä en tiedä, Miia, millä systeemillä sä niin kuin arvioit tätä raittiutta, ihmisen vapun raittiutta, en tiedä. En ole mitään juonut, mutta tässä olisi näitä vanhoja hirvittäviä myrkkyjä jopa heti pöydällä, mutta uuttakin tuli ostettua, sanotaanko näin? Niin. Mitään en ole juonut kuitenkaan. En halunnut tulla tämmöiseen urheilijamiesten lähetykseen kännissä, vaan kauniina ja älykkäänä niillä omilla halusin lisää. Toi Tepo oli jo ritsattu jokunen päivä sitten Euran Dalton tyyliin, sieltä on viety automoottiin. Joo. En tiedä minkälainen saalis se. Näkyy olevan pimeällä tuo näyttötaulutista. Ei ne niin saaliit enää kovin kummosia niissä on, kun pelataan kortilla aika paljon, että se on vähentynyt sitten kulta.
Niin. Muistaakseni joskus jo aikoinaan niin oli puhetta, että niissä joku 10 000 olisi ollut, mutta ei varmaan nykypäivänä ole kyllä enää. En mä saanut kuin 1400 siitä. Alkaa puhuko Ei kerro. Lanssiitila vitasin automaatti. Nuokin on mielenkiintoisia asioita, mutta mä haluan edelleen vielä palata tuohon, että kun sinne ladataan, niin tuleeko se sekunnissa sinne? Ei se nyt sekunnista tuu. Aika nopeasti lähtee. Joo, mutta mieti parikorvayhteyksillä, niin ei se nyt sekunnissa tuu. Eikö niin sitä että olinko mä liian hätäinen äsken, että no ei se siirtynyt sinne tai jotakin. Se ei vaikuta siihen videon pituuteen millään tavalla. Että ei, mutta kun mä painoin, että lataa esimerkiksi, niin mä sitten heti katsoin, no ei tapahtunut mitään. Joo, ei se nyt heti mene, mutta 15 sekunnin video ei kyllä kauan kestä. Sitten se on eri juttu, kun lataa semmoisen 2 tunnin videon, niin sitten se kestää jo helposti puoli tuntia, tunnin mutta lataa. entä tuommoinen minuutti 55 sekuntia, miten sille käy? Se on yhteydestä kiinni, mutta aika nopeasti se menee. Että kun laitat sen lataantumaan sinne, niin sitten rupeat katselemaan asetuksia 10 minuutin päästä, 15 minuutin päästä. Riippuen yhteydestä. Okei, eli se on liian nopea se, että mä painan ja katson, että tuliko se sinne. Ei Joo, se on liian nopea. Mun 10-mekasella taloyhtiöllä. Hiljaa, hyvä tulee. Oletko kuullut? Kuullut on, joo. Ja sitten Ari Korva, semmoinen juttu, että kun sä lataat sinne YouTubeen, niin se videohan pitää YouTubeen rendaa ensin. Aha. Eli se ei mene YouTubeen raakana. Se joka kerta edes rendaaviin. Se on eri juttu taas. Se on eri juttu taas. Mutta siinä on semmoinen juttu, että kun sä lataat sen YouTubeen, niin se menee sinne raakana. YouTube käsittelee sen YouTubeen sopivaksi ja se ottaa joskus paljon aikaa. Kyllä. Niin sopivia mainoksia sinne ja muuta, joista minä en tietenkään saa mitään. Se on se juttu. Kun mulla ei ole tätä yhteistyökumppanuutta, eikä taida vielä tullakaan. Kyllä. Sekin on aikamoinen show, jos ei yhtään osaa noita tietokonejuttuja. No, Ari Korva, yrität nyt hankkia yksityisopettajan, mikä tulee sinun kotiin. Vähän niin kuin Helmi-Däni-systeemillä. Sehän tuli tässä lähetyksessä, sehän tuli, kato, minulle kotiin tänne interaktiivisesti, se on se juttu. Joo. Joo, kyllä Mia voit tulla liveen, jos olet ulkona, tuu vaan liveen kanssa. Puutalkot, ai niin ei puutarhatalkot, vaan puutalkot. Niin. Liisalla siis, okei. Kyllä. Karus, ei pitää, no paha ikävä työttää Karus sulle pettymys, mutta sähän voit mennä pois, niin ei häiritse niin paljon tämmöiset lähetykset. Se on niin yksinkertaisesti. Niin, Joo, tämä oli tosiaan jo lähtökohtaisesti hieno lähetys, kun mä alkoin katsoa, kun tämä alkoi ja miten sä niin spiikkasit tämän sisään ja mikä siinä oli teksti, että vapun tämmöinen, mikä se oli, ja vähän selvyyttäkin tuli siihen asiaan, niin, mutta sitten kuitenkin se jäi vähän niin kuin ohkaiseksi. Mä ajattelin, että just nämä ominaisuudet mä pystyn tuomaan, eli sen älykkyyden ja kauneuden, että ne puuttuu. Kaikki muut perinne vappu. Eikö niin perinnevapaa? Sä toit sitten känniperinteet. Morjes vaan, Henry. Mä en ole juonut. Arva pari korvaa, mitä ainetta on tämä Bates Mobil vakanssi? Ensinnäkään mä en tiedä, mitä vakanssi tarkoittaa. Onko se toi hiiri? Eikö se ole virka? Eikö vakanssi ole virka? Ei ole. Tiedätkö Harri Korva, mikä on Bates Motelli? No siis sehän liittyy yhteen elokuvaan, kauhuelokuvaan. Joo, psyko ja Bates Motel. Vakanssi tarkoittaa, että siellä on vapaa-ehtoista huonetta nyt.
kato, edessä on toi no, niin, mutta se on pimeänä. Eli vakanssu loistaa, niin se tarkoittaa, että se on niin kuin vapaata. Tervetuloa. Suomeksi on vakanssi tarkoittaa virkaa, mutta mä en ole seurannut visuaalista kuvaa, kun mä olen pelkään kuulaistuvarissa tässä. Juhani, jos säkin olisit ulkomailla käynyt jossain muualla kuin Suomi-hotellissa ja Suomi-baarissa, niin tämä olisi itsestään selvä asia sinulle, mitä tarkoittaa hotellissa tai motellissa vakanssi. Mutta ei varmaan niin englantilaisissa hotelleissa välttämättä lue, että se on Amerikan englantia. Ehkä. Niin, jenkkiläistä. Joo, en tiedä joo. Miten lukee englanniksi, joku reservation vai miten se on, en tiedä. Joo, en ole käynyt kyllä Englannissa, niin kuin en ole käynyt myöskään Jenkeissä, mutta Englannissa siinä mielessä, että tuo Malta on hyvin semmoinen brittijuttu. Karikoron vastaus siihen kysymykseen niin ei ole hiirimatto tämä. Eikö joo, no niin. Se on, että mikä se on se? Sun kysymys on, että mikä tämä on? Mitä materiaalia? Mitä ainetta tämä? Pahvia. Vastauksesi Jari on väärä. Okei. No ei tuo kyllä mikään valomainos kuitenkaan ole. Se on niin se juttu. Se on peltiä, se on totta helvetin. No niin. Peltiähän se on. Ja kun mä sitten vasta hoksasin, kun hoksasi, että siinä on toi tietokone. Miten pelti sanotaan englannin kielellä? Flak. En tiedä. Sheet metal. Okei. En mä tiedä, vaan olisi muitakin sanoja, mutta sheet metallia. Minkä maalaista se flakki on? Flak. En mä tiedä, eikö se ole ruotsalainen? Vai onko flakki lippu? Vai täkki? Eikö se ole taas mutta onhan Juhani tin myöskin peltiä. Tino. Tin Smith on pelti sekka. Niin, kyllä tin on pelti. Eikö Tino Tino? Ei ole, kun periaatteessa niin tonnikalapurkit on tin-purkkeja. Ai joo. No. En osaa sanoa. Mä oon sitä mieltä, että Tino. Mä luulin, että se on tinaattu se sisuus tai sauma tai jotakin. Kyllä mä väitän, että tin tarkoittaa Tinoa. Mutta miten tämä saataisiin ratkaistua nyt tämä erimielisyys? Mä yritän kertoa tässä. Mä yritän kertoa, kun sanat mun puhua vaan, niin mä yritän kertoa. Ennen oli semmoinen vitsi, että niin, miten sanotaan englanniksi meri ja peltipurkki, ja vastaus oli sheetin. Tämä oli entisaikaan vitsi jo silloin meikäläisen nuoruudessa aikoina. Joo, mutta tietysti peltipurkkihan voi olla eri kuin pelti. Tämä Kyllä. Melkein kaikille eläimille, kun tämä käy niin kuin koiralle, joka on lampaan kanssa niin syömässä, niin tämä käy sille, kun se lukee fit lamp. Koiran kuva ja sitten fit lamp. Voit antaa molemmille. No, hei, toisaaltahan se muuten totta, mutta ei se ole pelti, vaan se on tina. Sehän on siis ilmeisesti tinaa se ei ole peltiä tonnikalapurkki, koska se on ruostus sillä. Eli se on tinapurkki, olette Juhani oikeassa, myönnän tämän heti tässä kohtaa. Hyvä, ettei mun tarvinnut heittää seuraavalle tasolle ruuvia käyttää. Joo, tosiaan sehän ei ole peltiä, vaan se, onko se nyt tinaa sitten, päällystettyä tinaa? Mikä se on tonnikala? Onko se thousand fish vai? Tuna fish. Joo. Voiko tonnikala painaa tonnin muuten? Joo, kyllä, ehkä voi. Eikö ne ole isoja kaloja? Mä oon samaa mieltä, että voi. Mutta jos se nimikin tulee siitä painosta. Ei. Katsotaan, mitä toi tuna muuten tarkoittaa. Tonnikala on tuna yksinkertaisesti. Tunari. Mikä? Rikkasko se itsensä ulos vai? Joo, näköjään.
Tämä mun piti tuohon vielä sanoa. Joo. Niin tonnikala paino, katsotaanpa. Ja se varmaan nimi on tullut siitä juuri tästä koosta. Hei, Juhani, se on plootua. Se on ploot. Eli tavallinen P, L, ruotsalainen OT. Tämä pelti ruotsiksi. Plot. Plot. Joo. Mutta mitä se flag sitten on? Vähän niin kuin viinisopina nauran kanssa, eli lehmän seurassa. Niin. Kyllä. Joo, Tina se oli kyllä, me jos se katsottiin. Ja Tinarollan peltirulla. Niin, tämä on vähän kaksipiipunen juttu. Joo. Täällä muuten Haukiputtalo on semmoinen niin miesten laulukuoro, kun Haukiputaan mieslaulajat. Ja heillä on naisjaosto ja sen nimi on Harput. Eikö jännä? Vastataan nyt tälle typerään kysymykseen. Arikoro, joskus täytyy typerinkin kysymyksiin vastata, mutta Pohjois-Ilves, maksaako Temi runnarille hyvin? Niin kyllä, tämä on vähän niin kuin toistepäin, että mähän siis ostan sieltä, eikä ne osta minulta. Eli täytyy sanoa, että se on pelkästään kuluerä. Kyllä. Mähän tosiaan en koskaan mitään, että niin. Se on se juttu. Eli toisella Pohjois-Ilves, katsot sen video ja painat siitä plussasta ja pistät donateen, niin sillä tavalla tietysti saa meikäläiselle maksuun, mutta muutenhan se on pelkkä menoerä toi tavara. Joo. Olisi se kiva, kun ne kaikki jotakin. Joo, niin olisi. Mutta eikä tästäkään oluesta alkoholittomasta, minkä juo, niin ei tästäkään mitään meikä. Tämä on pelkkä menoerä tämäkin, vaan valitettavasti. Joo, mitä Sari Korva, kun sulla on Lidlin pipo, niin paljonko sä oot sanonut Lidliltä tästä markkinoinnista rahnaa? Tasan 0-0, mutta pitää ottaa huomioon se, että kun mä pidän tätä pipua, niin sehän kasvattaa tietenkin Lidlin suosiota, ja sitten kun ne pystyy isompia tavaraeriä ottamaan myyntiin ja sillain, niin niiden hinta muodostuu matalemmaksi. Ja palvelee minua sen kautta, se on se juttu. Eli en mitään. Pohjois-Ilves sanoi, että mieti vaan, kun nähnyt paljon yhteistyötä Temun kanssa maksataan pienenkin kannattaa käydä kyseen. No joo, en mä kyllä tommosia itse nähnyt, että kai jotkut niistä saa, mutta ei tämmöiset pikkukanavat ja kyllä se soisin kyllä, että olisi niin, ja olisin tosi tyytyväinen, mutta ei ole kyllä Temu ottanut yhteyttä kyllä, että ilmeisesti Temu laskee sen varaa, että mä muutenkin teen näitä videoita, niin ei tarvitse mitään maksaa, eli näinhän se menee. Niin, mutta olisi se kiva vaikka, että kun parilla kympillä viikossa, niin ne sanoisi, että no sun ei tarvitse maksaa näitä tuotteita. Se olisi ihan asialla. Ei ole Henry nyt tullut kyllä ravi pelattu eikä oikein muutakaan. Että mä vähän vähensin pelaamista aika paljon, että en ole noita edes kattonut nyt, että täysin jäänyt toi ravitti rauhaa. Oulussa on huomenna ravit, vappuravit, okei. Selvä. Hei, nyt Arikoro tuli mieleen, että kun tässä on tämä Bates Motel vakanssi, niin pistääköhän Hitchcockiin jotain donateja tulemaan? Että tämähän on selkeä mainos nyt, psykoelokuvan mainos. Vai kukahan se versio ei kyllä ole Hitchcockin elokuva. Mutta se vanhempihan on Hitchcockin. Niin se mahtaa olla. Nyt tuli mieleen, että liittyykö sen elokuvan alkukohtaukseen semmoinen, että kun ne menee sinne motellille, niin siellä on ruumis siellä kokisautomaatin siellä, tai semmoisessa arkussa. Siinä on siinä patiolla semmoinen limu, lukee Coke tai Coca-Cola, ja siellä on ruumis, mutta oliko se tämä elokuva vai oliko se joku muu elokuva? Joku kauhuelokuva. Kyllä se Psykossa on, mutta oliko se ykkösessä vai kakkosessa? Mä en nyt äkkipäätään muista. Mä muistan, kun joku meni hakemaan sitä juomaa. Se oli viljelmetty silloin, että sitä läheltä otti sen pullon. Mutta mä en muista, oliko se ykkösen vai kakkosessa. Joo, Harrille kanssa, että hyvät vapun huiskutukset Harrillekin. Harri kirjoittaa, että oikein hyvä ja päihteetöntä vapuaatta. No joo. En ole mitään ottanut kyllä. Harri, sikäli olet oikeassa. Mikäs Mike täällä on? Kuva ainakin jäätynyt, mutta onko tämä nyt sitten? Onko tuttu nimi? Mulla tuli sitä alkoholittomasta oluesta mieleen, että tänään niin näinkö Lidlissä oli Mikuelle merkkistä olutta ja otin Kourasen pullon, kun nätti ohut pullo oli ja
Otin koura ja katsoin 4,4%. Joo. Ei käynyt mulle. Virta. Laitas Mike pari sormea pystyyn, niin katsotaan, onko tuo aito kuva. Hei, sehän on, kyllä mä taidan tietääkin ehkä mahdollisesti kuka se on. Mutta miksei se menisi Höyrylälle esimerkiksi? Niin, ja kuinka sormet ainakaan näy nyt. Siis hopsakkona, eli tämä Mikke, mutta mikä Mikke se nyt oli? Mikke. Yhdellä koolla, mutta ei se laita sormia pysty. Ja se oli panda taas, teki pikku jäynää vappuja. Mike Mikkelson on se yksi, mikä helkkari se nyt oli. Joo. Semmoinen pipopääjätkä. Mutta tuossa ainakaan kuva ei liikkunut, eikä se nostanut sormiakaan, niin ei. Joo, panda. Tai en tiedä, onko panda, mutta joku nyt yritti pikku vappuja. Mihin tippui muuten tämä Juha? En tiedä. Hän kyllä ihan omatoimisesti jotain. Olisiko? No, vaikea sanoa. Kyllä. Eikö sillä vähän ääni niin kuin sillä takerteli välillä, niin mä että sillä saattoi olla myös yhteysongelma jonkin verran. Harri sanoi, että aika kovan tuomion sai toi Vastaamo Juippi. Mitä se sai sitten? En ole kyllä seurannut nyt. 7 vuotta sille vaadittiin, mutta mäkään en ole kuullut lopullista tuomiota. Sehän ensikertalaisena, jos se 7 vuoden tuomio, niin se 3,5 vuodessa on kotona. Ja nyt se on ollut pidätettynä, siitä, mä en tiedä kuinka kauan, mutta nehän vähennettää kaikki semmoiset. Sitten jos se on ollut tosi rikollinen, eli se on jakanut monien ihmisten asioita ja tietoja, niin se saa sitten tätä paljousalennusta vielä siitä puolesta. Niin. Joo, mutta kyllä siinä miettii, että kannattaako tuommoinen homma, niin kun ottaa tuomio jostain tietojen levittelystä, niin en mä oikein näe siinä. Kyllä siinä aina, ja korvaukset sitten päälle, nehän seuraa sitten vielä. No joo, niin ja kunnianloukkaukset. Joo, kyllä. No, sä loukkaat ihmisten kunniaa, jotka on kunniattomia kusipäitä, se on se juttu. niin. Mutta tuomio napsahtaa, se on totuus. Joo. Joo, sitä hyötysuhdeen mua kyllä tuolla tekniikalla kyvyllä tekisi paljon parempaakin keikkaa, mutta se on joku niin nuori kato, niin ei oikein älyä, että mitä voisi tehdä sitten. Niin, halusi näyttää, hän pystyy. Joo, kyllä. Joo. Ja onhan se jonkinlainen niin kuin näyte, että pystyy saamaan toisten tietoja selville. On joo. Minusta tuntuu, että se oli niin rikkaasta perheestä ja rahaa oli niin paljon, että siellä ei ollut tarvetta sitä rahaa siltä, vaikka sitä tietysti yrittikin saada, niin se ei omalla tavallaan niin ollut sen varassa, että tämä oli tämmöinen, mitä nämä nörtit nyt tekee välillä joskus. Ja sitten yhteiskunta näyttää, että tämä ei ole hyvä juttu. Joo, mutta niin se voi olla, mutta se asia myös sillä, että jos meilläkin olisi paljon rahaa, sulla ja mulla, niin me pietäisiin sen rahan hankintaa niin kuin hirviä helppona jollakin tavalla. Joo, se voi olla, joo. Sitähän tulee joka paikasta, ovista ja ikkunoista, kaatuu sisään. Joo. Se on totta, joo, kyllä, se voi olla. Sai tuomion, valittaa varmaan hoviin. Joo, mutta minkälaisen tuomion se sai? Että saiko se sen 7 vuotta, mitä sille syyttäjä vaati? Vai tuleeko se vasta myöhemmin se tuomiolauselma? Saattaa tulla myöhemmin. Ilmeisesti se on saanut tuomiot, kukaan ei kerro paljonko se sai. Niin. Otetaan nyt nuo alakuvuodet siitä istuttua, niin aletaan katselemaan. Joo. Kuten Mari kerroin tuossa Juhanillekin tässä aikaisemmin, että mä oon nyt katsonut noita Suomen historiaa, erilaisia videoita, ja kyllä on tosi paljon sotaa ollut, ja onko Ari Korva käynyt Oulun linnan liepeillä ikinä? Oulussahan ei semmoista linnaa ole, niin kuin perinteisesti on näitä sotajuttuja, vaan täällä on vähän niin kuin tähtitorni tai tämmöinen. Ja Ari Korva, siellä on linnan jäänteet. Sielläkin Oulussakin on ollut oikein linna. On ollut linna, mutta ei siellä niin kuin ole. Siellä on tämmöinen pieni kesäkahvila vähän niin kuin semmoinen. Suurin osa Suomen linnoista on juuri tämmöisiä raunioita vaan, mitä on jäljellä. Ja monissa paikkaa ei ole niitäkään, kun ne on käytetty muualla rakentamiseen, mutta Oulussahan on ollut ihan
linna. Joo, on ollut, olemalla ollut kyllä, joo. Se on sama kuin Kaarinassa on se Kuusiston linna ja se on vähän raunion pätkää. Ja se on Mutta ollut ei iso. kameroiden aikana ei ole ollut, vaan joskus muu. Niin. Hurjia tarinoitahan sitä kuuluu, että Oulun alla on kaiken maailman niin kuin sinne Tähtitornimäelle, niin että sinne tulisi tuolta kirkolta ja kaupungintalolta niin tunnelit ja kaikkea, mutta enpä tiedä tulee. Tuossa tuomio 6 vuotta, 3 kuukautta vankeutta, maatuskalla, että okei. Joutuuko muuten maatuska suoraan lusimaan niin sanotusti? Entisaikaan oli, että jos 2 vuotta tuli tuomiota, niin siitä lähdettiin suoraan sitten, niin onko tässä sama sitten? Niin joo, että et mene kotua hakkeen partakoneet. Joo, ei, vaan suoraan. Se oli ennen aika selkeä, että jos oli 2 vuotta niin kuin tuomio, niin sen jälkeen, tai no joo, se oli ehdollisenkin raja silloin joskus joku sellainen. Jaa, oli maksanut, maksanut korvauksia. Ja silti väitti olevansa syytön. Tämä on mielenkiintoinen yhteys. Niin, mutta se katsotaan vissiin aina niin kuin sovinnon eleeksi, että sä niin kuin, vaikka yrität, vaikka kuin vähän, niin vaikka sulla on joku sakkotuomio, mistä nää niin kuin oot lähtenyt pois, et halua niitä maksaa vaikka tonneja sakkoja, niin sä paat sinne 10 senttiä, niin se katsotaan, että sä oot yrittänyt maksaa. Mutta jos sä et pane mitään, niin sä et ole yrittänytkään maksaa. Näytäisi Juhani 2 sormea, kun tässä oli äsken taas tämmöinen hassu, yritti tehdä pikku vappupilaa ilmeisesti. Niin, joo, on se Juhani. Joo, mä putosin äsken, mulle tuli kännykkää tekstiä, että puhelin kuumenee liikaa, että se vissiin oli automaattisesti. Ota suojakuoret pois. Niin, Kyllä. Niin mitä minun piti sanoa tuohon vielä? Niin, tosiaan näiden linnojen historia on katsonut ja niin, se on aika mielenkiintoista kyllä, niitä on Suomessa paljon ollut ja hyvin sotaisia on ollut. Turun linnassa on sodittu niin sahatanasti. Niin ja se on, mutta niin kuin, kyllä mä epäilen, että niin kuin lähitulevaisuudessa tällä Suomen maaperällä tapellaan enempi kuin koskaan ikinä koskaan milloinkaan, että se on niin otollinen tämä Suomi, kun se on lännen ja idän tässä. Joo, ei se oli ennenkin. Niin. Se ei ole muuttunut siitä mihinkään. Tämä on hyvässä paikkaa. Ruotsalaiset ja venäläiset on välillä sanonut, että te olette nyt venäläisiä ja sitten ruotsalaiset on hyökännyt tänne ja suomalaiset on tapellut ruotsalaisia vastaan. Sitten ruotsalaiset on sanonut, että te olette nyt, kun te olette hakattu noin hyvin, niin te olette ruotsalaisia, niin eiköhän venäläiset hyökkää sitten meidänkin. Ja siinä Välisaarikorva kävi tanskalaisetkin vielä ottamassa haltuun Hämeen. Niin, ja sitten Hämehän kuului Tanskalle välissä. Kyllä, mutta sitten on välillä myös tapeltu keskenään. Sekin on. Sotaista jengiä. Niinhän se yksi suomalainen joku sotaherra sanoi noista afganistanilaisista. Sanoi, että no sota saa porukkaa. Ne mielellään yhdessä sotii ulkopuolista vihollista vastaan, mutta jos sitä ei ole, ne sotii keskenään sitten. No niinpä, se on se. Suomenkin on tosi sotainen paikka. No yllätti mua, kun katson noita tietoja. Mä ajattelin, että vittu, tuolla on sodittu ja tuolla on sodittu ja taas on sodittu. Ja kyllä nämä kritiikki on tänne hyökännyt, eli ainakin Kokkola ja Oulu on ampunuttu laivoista. Britit, englantilaiset. Joo, Oolannin sota. Oli kauhia. Engelsmanit 100 laivalla seilas. Miten se meni? Oolannin sota olikaan. Joo, humpparaa. Joo. Engelsmanit seilas Suurilla laivoilla oli nyt. Joo. Mä sain muuten eilen tein itselleni joku 80-luvun rockmusiikin visan, sain kaikki oikein, 12/12. Yksi oli vähän arvaus, meni oikein. Oliko ne niin ulkomaan juttuja vai? Ei, ne taisi olla ihan suomalaisesta kyllä. Okay. Mutta välillä on joku lehtiä. Niin muistatko yhtään kysymystä, niin heitetään tässä nyt vastauksia vähän. No oli siinä jotain,
lähinnä, että missä laulussa sanotaan vaikka, että äiti pojastaan pappia toivoi. Joo, Hanhiniemen. Ei se kyllä ole, kun se on Hectorin biisistähän on kysymys. Ja mutta mikä biisin nimi oli, niin Kolmas nainen se oli, eikö niin, siinä oli eri biisin vaihtoehtoja, joo, ja yksi oli, että... Aha, mutta siis tämähän oli Hectorin Hanhiniemihän oli siinä. Ei ollut Ari Korvo. Ari Korvo, se on Hanhiniemen kappale. No sanoppa nyt vielä ne sanat. Sanoppa vielä ne sanat. Kolmas nainen yhtyy, äiti pojastaan pappia toivoi. Poika vaan lauloi. Mulla mä sekoitin siihen. Runari oli jäljellä, mutta se bändihän on kolmas nainen. Niin, mä sekoitin siihen, että pappikin sai kahvia juodakseen. Joo. Joo, se on voittekin enkeliteteeseen. Täällä on tuulen losaa, niin kuin me sanotaan täällä Helsingin alueella. Joo. Älkää lähde Liverpooliin, joudut liakaan. Kyllähän tuo pääkaupunkiseudun keskusta näyttää aika vilkkaalta näin vappuaatteena. Tämä on nyt näin vappuaatteena. Yhtään lunta ei näy missään. Tämä on niin häkellyttävä näköistä, vaikka ollaan samassa. On, mutta vielä on lunta, Ari. Tallin takana. Eikö nyt se mene tuonne kukkoon uimapaikalle? Joo. Siinä on lunta. No joo, katolta tullutta lunta. Voin sanoa, että täälläkin sitä lunta on äärimmäisen vähän, mutta pikkusen on vielä. Voidaan maistia sit, mutta... Tai eihän se oikea lunta ole ennättä, se on tuommoista sohojua. Niin kuin. Mä oon tehnyt koiralle tuohon tuommoisen poluun tuonne, että se pääsee, mutta on verran on kuitenkin. Pelloilla saattaa olla vähän joissain paikoissa enempikin. Ekku, ei mene. Ekku, ei mene. Moro. Ekku, älä mene. Toinen tekee tuttavuutta. Anna kuluu. Nyt laitetaan kiinni se heti. Perään haistelee. Onko tuo koirien tutustumistapa? No mä en nähnytkään sitä toista koiraa. Onhan siellä, joo. Ekku. Tule. Ekku vitte lamp. Okei. Lampaan kanssa siellä. Nyt Ekku. Nyt lähdetään. Mennään ilman lupaa. Ei, miten se kuljettaa sitä? Ei me noin saa kuljettaa. Eikö? Ei. Ei mene. Ei, tästä kyllä kuuluu. Siis tämä, mikä se on tämä yksi Lartsa Mäkelä, jos se toruu kissaa sormi pystyssä, niin se on tuolla ylilaudalla heti, niin mitähän tuosta tulee ylilaudalla? Hyvä, ettei se ruvennut rähiä tuon koira, eihän noita saisi vapaana pitää edes pihalla. Laitetaan se heti tuohon ketjuun. Eikö se tiedä, että Suomen laissakin on tupla rangaistuskielet? Sä annoit jo rangaistuksen, nyt sanot lisärangaistuksen vielä. Kiinni pitäminenhän ei ole koiralle rangaistus, vaan se on huolenpidon osoitus. No sä tarkoitat, että ihminen tekee rikoksen, se pannaan vankilaan, niin se on huolenpidon osoitus. Näin. No esimerkiksi jos joku otetaan kännissä kadulta ja viedään putkaa sen kännin takia, niin se on rikokselta suojaamiseksi. Ottiko Juhani nyt Ekun tuohon talteen rikokselta suojaamiseksi? Niin, no joku olisi voinut rikollisesti ajaa sen yli vaikka autolla. Tämä on huomannut, että tuo tyyppi käveli näissä koiran kanssa tuossa noin pahoja tilanteita, se ei nyt sattunut mitään ihmeellistä. Niin, oletko sä itse maalannut tuon tietokoneen kylkipelliin? Tämä tilasin Temusta. Jaa. Tietysti Temusta. Niin, tämän päivän Temu-videossa tulee tämä, kerrotaan hinnat ja kaikki. Kun oliko noita niitä kaikille tietokoneille oma sivupelti? Tänään voi laittaa siis vaikka vessan seinään tai vessan oveen tai ikkunaan tai mihin vaan. Eli tämähän on vaan... Millä se on kiinni? Silikoni. Mä laitan 2,5 teippiä tuohon. Okei. Oliko siellä muuten reikiä alla, eli tuuletusaukkoja? Missä? Tämän pellin alla? Niin. Toisella puolella.
Joo, okei. Kyllä. Tämä on niinku sileeseen tällä puolella. Joo. Kyllä. Voi hyvänen aika. Hyvä vappua. Täytyy sähköpanta. Saisikohan Temusta sähköpanna? Tyhjä, aina hyvä päivä yrittäjälle, tuo tyhjä laatikko. Niin on. Mulla oli kans jo, mäkin pidän sitä hyvänä, vaikka mä en yrittäjä olekaan. Musta se on kiva. Ja. Kyllä. Katsotaan Juhanille sähköpanta täältä. Se ei ole panta, vaan se on kaulain. Kaulain. Koulutuskaulain. Electric. Training. Mikä on kaulain? Tämä on ihan suomeksi tämä sähköpanta isku, sähköpanta puheella, sähköpanta. Okay. Joo, koulutuspanta ilman iskuja on 27,19. Karkotus suihkeella 24,39. Täällä on vaikka kuinka paljon. Sitten täällä on johtava koirapanta säädettävä 7,64. Noista muuten joku voi olla Suomessa kielletty. Ei tietenkään. Miksi olisi? Voi olla. Ainakin minä kieltäisin, jos saisin itse päättää. Niin, Ei, ihmiset saa tehdä keskenään mitä haluaa. Kenenkään makkari-iskut ja sähköt ei kuulu toisille ihmisille, mutta eläimet on globaaleja, niitä ei saa kukaan kiusata. Se on se juttu. Tässä ei ole sähköä, tässä on ääni ja sitten piipi ja vibration, eli se tärisee silloin kun haukkuu, että vaikuttaa sillä tavalla. Se jäi jumiin tuohon puukasaan. Au. Siinä sitten. Tuossa on tuommoinen, täällä on Juhanille palkkapäivän alle koiran koulutuspalman ilman iskuja. 609 metrin kantava, värisevä kaulapanta, vedenpitävä värinäpanta koirille. Ei iskuja, piikikäs kaulapanta säätimellä, kaikille roduille. No mitä se auttaa, jos ei mitään iskuja? Se ilmeisesti värähtelee silloin. Että joo, siis katsopa, sä voit käyttää niitä, niin kuin, sä voit pitää sitä sähkökaulainta, kun sä totuutat sen siihen. Sä paat ensin sen surinan ja sitten heti perään sen sähkön, niin se tottuu, että nyt mä oon mennyt väärään paikkaan, koska nyt jo surisee ja kohta se myös iskee. Mutta kyllä koira niin tämmöisen oppii helposti. Siinä on vielä tuollainen kaukosäädin, mistä voit katsella, että missä koira on. Ja säädillä 24 euroa, 27 euroa. Temmusta oli ratkaisu. Tuollaiselle koiralle tarvi ikinä mitään, eikä tuolle tarvi edes kaulainta. Sä saat pitää tota koiraa aina irti, missä haluat. Paitsi eihän siitä ollut Arikorva, eihän tässä ole nyt siitä kyse, että tolle koiralle ostetaan sitä, vaan Juhani kysyi, että saakohan sieltä noita koiralle pantoja, ja mä katsoin, että saa, niin tämä oli se pointti. Niin. Joo, ja minä jo vihjasin, että ne on makuuhuoneen leikkeihin nuo sähköpannat. Niin, sekin voi olla. Ja se on Juhanillakin mielessä. Tehdä Temuun ensimmäinen tilaus nyt, koiran sähköpantaa, vai mikä reenauskaulussa, harjoituskaulussa? Joo, niin. Koiran harjoitus. Kumpa Arikorva pitää parempana tuommoista, että olisi tuommoinen tärisevä panta vai toi, että Juhani kantaa tuolla tavalla koiraa? Kumpaa sä pidät? No, tietenkin mä otan tuo vähän niin kuin sillain, tuo Juhanin nuo otteet, mutta koska mä pidän vääränä sitä tapaa, että aikuista pentukoiraa voi ottaa niskasta kiinni, kaulaimesta ei, koska se paine silloin tulee tänne kaulan puolelle, se ei ole koiralle hyvä. No, mutta kun saatat niskasta pentukoiraa kiinni, niin se menee ihan itsestään veltoksi näin. Se niinku ei... Noihan on niinku tommoset valjaat, mä en tiedä mitä se paino jakautuu. Koira emo, kun se ottaa sitä pentua niskasta, niin sille on semmoinen niinku refleksi sillä koiralla, että se niinku ei riuhtele siinä eikä mitään, vaan se menee niinku kauppakassi tulee kyllä. Se on...
rakennettu eläimille, ja saattaisi olla muillakin eläimillä, kuten kissoilla. Ja monilla muilla. Niin. Kyllä. Katja Innalle voisi sanoa koira-ihmisenä, mitä mieltä olit Juhanin koiran kuljetustekniikasta? Kumpi siinä talutti kumpaa? Tuli hyvin selvä. Joo, kyllä sitä paljon näkee kaikenlaista. En voi moittia. Mun tapa voi olla vielä huonompi, ei voi tietää, mutta se on, mä oon itse perustellut itselle jonkunlaista koiran kuljetustapaa. Joo. Tapoja on monenlaisia. Niin. Eihän tuo ujeltanut eikä mitään. Että... Ei, se yrittää väliin vähän purrattua, mutta se ei pääse pureen, kato, kun ottaa tuossa niskan kohdalla. Kyllä, Mä kyllä. oon oikein miellyttänyt nähdä, miten Juhani kohteli koiraa, sanoo kaikki. Niin. Kyllä, kyllä. Joo, kyllä sitä jos kaupungilla noin käyttää, kyllä ne kettutytöt tulee huomauttamaan aika nopeasti, että ei noin sovi tehdä. Ja ihan hyvä, että näin tuleekin sanomaan, että en mä sitä pidä huonona, että jos se itse aina älyä, että tekee hyvää, niin on se hyvä, että joku sanoo sitten. Joo. Jaa, Hakkaraisen Teuvo on vaihtanut puoluetta ja Vapauden liitto ehdokkaaksi. Mikä on Vapauden liitto? Onko semmoinen puolue olemassa? No, luulisi olevan, jos se on heidän ehdokkaana, niin sehän on suoraan silloin pääehdokas siellä ja sitten epäilen, että Teuvo sieltä valitaan myös. Niin, mihin valitaan? EU-mepiksi. En mä usko, että mikään Vapauden puolueesta riittää äänet semmoisen. Kyllä mä uskon, että Teuvolla on noita henkilökohtaisia tukijoita niin paljon, eli sieltä persujen puolelta tietenkin, mutta kyllä mä uskon, että ne tuntee, että heitä on nyt näpäytetty teuvolaisia, eli he äänestään vapauspuolue. Nyt on pieni dilemma. Pitäisi tänään hammaslääkärin osamaksu pitäisi maksaa tänään eräpäivä vähän yli 20 €. Ja mulla ei ole rahaa, kun mä eilen lainasin 40 ja viimeiset rahat eräälle henkilölle, niin kestääkö se huomiseen venyttää? Mä ajattelin, mä tässä kuussa hammaslääkäri tekee 20? Siis eikö se osamaksu, siihen rahoitusyhtiö on maksanut silloin, vajaa vuosi sitten sen poistoon, niin mä maksan osamaksulla sitä. Okei. Tarkennetaan tässä oliko tämä henkilö, kelle se laina sitten, samainen henkilö, joka sulle soitti eilen, että oliko tämä niin kuin... Ei ollut, mutta he tuntevat toisensa kyllä jollain tasolla. Okei. Mä voin enempää paljastaa, mutta sinne Tampereen suunnalle jäljet nykyään johtaa. Sylttytehtaan. Ai nykyään johtaa Tampereen suunnalle. Tämähän nyt on... Joo, mutta ei kai se nyt niin paha, jos mä huomenna maksan se, eihän se myöhästy kun... Vähän mulla joskus aikoina ollut viikkojakin laskut myöhässä, jos tämä nyt on tavallaan yhden päivän. Mikä puolue on lähimpänä persuja? Minun mielestä tällä hetkellä kokoomus. Ois mennyt Teuvo koputtaan kokoomuksen ovelle. Niin, no. Teuvo, ota meidät kyytiin. Teuvollahan on joku ulkomaalainen nainen. Onko se espanjalainen vai minkä maalainen? Taitaa olla vain jossain kuvassa. Mä oon sitä mieltä, että sen Teuvon poliittinen ura on ohi, vähän niin kuin Paavo Väyrysenkin, että pitäisi vaan niin kuin lähteä takaisin sinne puitasahaan ja unohtaa tuo politiikka, mutta niin, on joku semmoinen mitä hallitsee. Joo, kyllä, jos niin. Orpo vielä töppää jotakin, samoin kun se on jo töppäilyt tässä matkan varrella, niin kohta nousee hississä Paavo Väyrynen ja kysyy, että joko tuli ikävä. Se on kumma, että siinä oppositioon aina kerääntyy se viisain porukka. Miten ne aina tyhmenee, kun menee hallitukseen, mutta oppositiossa aina se viisaus. Mistä se johtuu?
Tiedätkö Juhani, nyt mun täytyy itse myöntää, kun tuossa oli joku galluppi tehty, että Liv Andersson nyt on puoluejohtajista kaikista järkevimpiä puhuu, niin mä itsekin kuuntelin, kun se oli palaverissa, mä mietin, että miten toi puhuu nyt noin järkeviä, toi Liv Andersson. Mutta niillä ei ole mitään vastuuta. Niillä ei ole mitään vastuuta mistään. Niin siinä puhua kuinka paljon paskaa ja valehtelu on sallittua. Ja sitten ne pääsee päättämään, niin kaikki viisaudet unohtuu saman. Kyllä. Joo, ne on ammattipaskanpuhujia, sen takia ne osaa puhua. Ne on tehnyt vuosikausia sitä pienestä pitää. Eli ne on vaan niitä kampanjapuheita. En mä Karju tiedä, onko persut pahimpia rikollisia, mutta kyllä siinä on ajatumusta huonoa aineesta aika paljon, koska se on protestipuolue ja sellaiset henkilöt, jotka kärkkäästi puhuu, niitä helposti äänestetään. Sisäisestä turvallisuudesta. No joo. On se vähän huolestuttavaa. Niin. Se on vähän huolestuttavaa, että poliisi vapaa-aikana lähtee baariin ja ottaa pyssyn mukaan. No se on melkein yhtä huolestuttavaa, että pikkulapset ampuu. Ei nyt ihan huolestuttavaa. Tässä on todennäköisesti jonkunnäköinen koulutus siihen aseeseen. Niin, ja olikohan tämä nyt sillä, että se oli baarin edessä esimerkiksi parkkipaikalla, ja se ase on mahdollisesti ollut siellä autossa. Se on se. Niin, en tiedä. Ei sillä välttämättä ollut siellä anniskeluravintolassa tämä ase mukaan. Mistä se Arikorva näin päätti? Että semmoista tietoa ei ole ollut. Mulla on helppo ymmärtää noita entisiä hengenheimolaisia. Se on se juttu. Hei, jos se on niin kuin siinä oliko siinä Kummisesta elokuvassa, että joku henkilö on ensin vienyt sen aseen vaikka baarin vessaan. Ja tämä on sitten käynyt hakemassa sen sieltä. Mutta siinä Kummisesta elokuvassa eikö sinne mennyt kaksi sinne vessaan hakkeen niitä aseita, kun ne tuli, vai tuliko se yksi sieltä? Ja aloitti sen. Mä enää muista, kun siitä tuli. Sanotaan tälle Tosiento saunas, niin sanotaan sen verran, että kun sä meet tuohon StreamYardiin, niin laitat tuolta settingistä sieltä oikein kameran päälle. Mullekin se teki tänne monta kertaa, laittoi ihan huuhaa kameran ja meni pimeäksi tämä, ja siitä saa sen säädetty oikein sitten. Et jostain syystä se StreamYard vaihtaa nyt lennosta kameraa, semmoisen kameran, mikä ei ole käytössä. Joo. Mulla ei ole mitään muuta kameraa kuin, hei, ota kaikki ylimääräiset kamerat pois. Arikorva ei se auta. Mä oon tehnyt niin, mä oon poistanut tietokoneelta, niin tämä StreamYardin muistaa ne vaihtaa yhtäkkiä jonkun. Kuules vaja, pitää toteuttaa. Mä olen vanhat kuulokkeet, mä oon poistanut kaikki asennetut ohjelmat niistä, niin tällaiset ohjelmat muistaa ehdottaa niitä ensimmäisenä, vaikka ei niitä edes ole. Liian löysä, liian lepsu. Joo. Näitä niin sanot selainpohjaisia näitä ohjelmia, niitä ei pysty silleen nollaan, kun jos on joku sovellus, niin sä pystyt puuttaa sen ja poistaa ja ottaa uudestaan, mutta tätähän se ei pysty tekemään sille, kun tämä on selainpohjainen. Niin me vaikka sulla vaihtuisi IP-osoite, niin se voi tunnistaa jonkun kautta sen sun Kyllä. Joo. Tai varsinkin, jos sä lähetät samalle YouTube-kanavalle. Niin, joo. Mutta kyllähän niin esimerkiksi Lenovolla on semmoinen tukityökalu, että se tunnistaa heti tämän Lenovon koneen ja sanoo, että mikä on niin sarjanumerot ja kaikki nämä kokoonpanot ja mitä se kone on syönyt ja niin poispäin. Mia kävi ulkona, Mia ei tullut live ulkoa. Mitäs tämä nyt selitetään? Mutta hei, semmoinen kysymys Juhanille ja Ari Korvalle. Ja Juhani, älä väitä, että sulle ikinä on enemmän kuin 200 euroa. Niin verkkokauppa on tehnyt semmoisen päätöksen ilmeisesti, että käteisellä ei voi maksaa kuin 200 euroon asti kyseisessä liikkeessä. Mitäs mieltä olette tästä? Ai siellä liikkeessä vai kahdella voiko tilata kuitenkin? Joo, siis netissä pystyt ostamaan, mutta käteistä rahaa ei oteta enempää vastaan. Eli jos sä mietit, että sä saat Ari Korva 500 palkkaa ja sä lähdet verkkokauppaan ostaa uuden tietokoneen tällä, niin sä et pysty ostamaan, ne ei hyväksy, sä et voi maksaa sillä 500. No itse asiassa se menee sillä lailla, että sä pystyt maksamaan sen käsirahan, sen 200, ja sitten se loppu tulee tämmöisenä
pakkokorollisena osamaksun. Joo, Eikö mutta niin? käteisellä et pysty maksamaan. Joo, ei. Joo. Vähän niin kuin hommassa. Mullakin on melkein 60 vielä maksamatta ja nyt kun se vähän yli 20 lyhenee, edellyttää maksaa, niin sehän on kohta maksettu hampaapuisto. Ja alle vuodessa. Jos sä mietit tuota asiaa, niin Suomessa on kuitenkin mun käsittääkseni Suomessa on 500 € seteli. Ikinä jos sulla on jotakin rahaongelma, niin hankit tämmönen, niin kaikki rahaongelmat poistuu, kun hankit tämmöisen kassabox, cashbox. Tämänkö pidät aina täynnä rahaa, niin kaikki toimii. Joo. Rassimies. Niiltä ei kysytty henkkareita, kun hän kuskaili. Tervetuloa meidän keski-ikään. Siis Hakkehan näyttää paljon vanhemmalta kuin runnari, niin Hakelta oli kysytty papereita tänään. Eikö sillä ei ollut papereita, niin se oli saanut vasta 3. kaupasta kaljaa. Oho. Joo. Kyllä. Mikäpäs siinä? Pitäisikö tässä mennä sisälle sohvalle? Mutta pidättekö te ajatusta hyvänä siis, että suomalainen valuutta ei kelpaa verkkokaupassa? Niin jotenkin, Ari Korva sanoi, että sehän ei ole suomalainen valuutta, mutta siis noin niin kuin tällä hetkellä käytössä oleva Suomessa valuutta. Minä en tiedä, kun minä en verkkokaupasta tilaa mitään. Ei esitty tilaaminen ollut paikan päällä ostamisesta, Juhani. Ai joo. Onko sitä perusteltu verkkokaupassa millään tavalla? Ne ei halua säilyttää isoja käteismääriä. Ja sekin voi olla. Ja toinen on sitten se, että sitä talousrikollista estetään, että tavallisia ihmisiä kiusataan niin kuin pankki. Nimenomaan, ja siinä toimitaan niin, että mistä sä oot saanut sitä käteistä. Joo. Aivan. Ja se halutaan pystyä jäljittämään johonkin se raha. Joo. Kyllä. Omalla tavallaan se liittyy tähän, mutta se ihmisten kurjistaminen ja säännöstely niin joka helvetin asiassa, niin kyllä se on niin vääryyttä. Viittiinkö tuota Pandaa ottaa tämmöisen aikuisten liveen, niin katsotaan mitä Satti on mieltä. Olikohan se jokunen vuosi sitten talletusautomaatilla oli 5 000 € kuukaudessa rajaa, nyt sekin taitaa olla 3 000. Että saat tallettaa niin automaatille käteistä. Ai jaa. Panda haluaisi Juhanin kanssa samaan lähetykseen. Mitä Satti on mieltä? Otetaanko Pandaa tänne? Satti saa päättää. No, mä oon kans kirjoitellut tuonne chattiin, mutta mä voin sanomalla sanoa, että jos se nyt on oikeasti Panda, niin otahan Panda käymään. Yleensä se on asiallisempi, kun se puhuu siinä itsekin, kuin se, mitä se kirjoittelee. Joo. En mä ole kyllä nähnyt sen mitään kirjoittelemaan. Joo, kirjoittaessa toisella, niin 3. mikä monesko nimimerkki toinen. Satti vasta, Mia sanoi, että ei. Mutta miksi? Itse kirjoittajat otetaan. Niin. Ei sitä Ari Korva tarvitse perustella mitenkään. Ai niin joo. No miksi mä perustelin? Koska mä olen perusteellinen. Suppi sanoi, että Panta liveen. Nythän siellä on jo 2-1 tilanne. Oliko Ari Korva ei vai joo vai? Kyllä mä ottaisin tuota Pandaa ja oon mä jo ottanutkin. Ja se on kyllä sen mukaan se on käyttäytynytkin, että se on päässyt uudestaan aina. Joo. No katsotaan kokeeseen, ei tämä nyt niin tärkeä lähetys ole. Sun pitää runnari, niin kun ootte sitten katsonut, kun YouTubessa on pieniä pätkiä, kun se joku vanha portsari pitää niitä jotain lyhyitä juttuja. Mikäs on päivän kunto? Onko tässä kumpikaan katsonut? Semmoinen entinen portsari pitää jotain. Nyt muistelen, että... En ole kyllä katsonut. Joo. Mä oon katsonut sitä nykyistä portsaria, sitä Sirri Seikoson kanavaa. Ei se varmaan ole semmoinen. Tere. Siitä sisällä mä saanut en. Onko käyttänyt taikasauvaa tänään? En mä tiedä. Mikähän laulu se oli se? Oliko se ei Tapani Kansa, vaan tämä yksi toinen iskelmänlaulaja suomalainen, joka laulaa, että kun puuta vasten... Miten? Ai kaidinta vasten. Ei.
No se Hourulan kanavalla tänään laulo yksi kaverista. Ai keskiyön aikaan. Me nojasimme jokivarren puuta vasten. Niin. Joo, Markku Aro. Eka kertaa puuta vasten. Niin, Markku Aro. Siihen voisi keksiä Juhanikin hienot sanat siihen kappaleeseen. Tai Panna ja Juhani yhdessä. Ei ole rommia, tässä on alkoholintonta olutta tänään. Cero. Sierra Moretti, Italialla. On kyllä juhlajuomat, mutta ei ole maisteltu. Cero Line 09. Semmoinen juttu, että ei tarvi. Kyllä. Joo. Ottaako Juhani mitään muuta niitä musiikkialan kysymyksiä sieltä? No kun en muista se oli jotenkin, että miten jatkuu joku biisi, esimerkiksi tämä yksinäinen peltirumpu, siinä oli sitten vedinkäyntiin robotin ja miten se jatkuu, sitten oli niitä 3 vaihtoehtoa. Se lähti kävelemään. Joo, kyllä, se lähti kävelemään, näin oli. Kyllä. Joo. Joo. Tämä on alkoholitonta olutta. Meillähän raitti. Ari Korvallekin on tuossa vähän niin kuin, sitten kun lähetys loppuu, niin se kittää tuon vasta. Saa se toki nytkin ottaa. Näin, että tämä on vielä piipussa mulla. Piipussa. Joo. Kyllä. Että paljon pyydettiin, että mä laitan tämmöisen raittiin liven suurin piirtein. Tasa 100 vuotta ennen mun syntymää vuosilukuun. Onko tämä niinku raittiusseurakunta, eli pappikin on paikalla, eli Ari Korva? Joo, ja sekin on välillä selvinpäin. Pappi vetänyt ehtoollisviinit kaikki naamariin. On selvinpäin niin pitkälle kuin mies muistiin, niin voi asian ilmasta. Mä muuten eilen katsoin YouTubesta pienen pätkän, joku äijä väitti, että se on vaarallista, se on hengen vaarallista, jos tuommoinen kova ryyppymies lopettaa ryyppäämisen. Että hänet on kuollut moni kova juoppo, kun ne on raitistuneet. Okei. Mielenkiintoinen juttu tuo Juhani, kun sanotaan, että joku ryyppää vaikka 2 kuukautta putkeen ja sitten se sanoo, että nyt mä lopetan ja sitten se kaatuu nenälle jonnekin, niin joku miettii, että se johtuu siitä, että se lopetti juomisen. Ei se välttämättä johdu siitä. Voi olla, että se veti vaan kroppansa niin huono jamaa siis 2 kuukaudessa, että oli pakko lopettaa, kun ei pystynyt enää juomaan ja sitten kaatuu nenälle. Totta, voisi olla. Siksi ei kannata lopettaa sitä ryyppäämistä, kun se voi menettää henkensä. Kannattaa vaan jatkaa. Joo, mäkin pidän vaan taukoa, en mä missään nimessä ole lopettanut. Ai nyt tarrat täällä parempana muuten semmoista terveellisempänä, semmoista kohtuullista naukkua, kuin täysin raitti. Semmoinen niin absoluuttinen kieltäytyminen, se on kaikissa asioissa paha, jos olet liian liian absoluuttinen, niin silloin se on huono. Täytyy ottaa semmoinen autoilijaryyppy, kato, että pystyy vielä ajelemaan pikkuteillä. Toi on kyllä totta. Mä itsekin otan joskus, nyt tänä vuonna en kyllä pahemmin ottanut, mutta saatan ottaa. Ei mulla ole silleen, että mä en niin suhtaudun siihen kieleen. Jos mun tekee mieli, mä otan. Että, ei ole. Mutta sanotaanko näin, että en ole kokenut kyllä, kun olen vähän juonut tänä vuonna ottanut alkoholia, niin en ole kokenut aika terveyshaittoja siitä vähästä juomisesta, mutta Viruko näistä tietää? Joo, mä oon nähnyt ihmisillä, kun on tullut niitä viinakramppeja. Joo. Ja siis tämmöisillä vanahuksilla, jotka ei edes tiedä, että he ovat juoppoja, ne vaan käyvät säännöllisesti alkoholissa ja sitten pitkin iltaa ryypiskelevät. Ja sitten kun ne tulee sairaalaan ja ne ei otakaan sitä alkoholia siellä sairaalassa, niin se ramppi tulee. Joo, kyllä. Joo. Onko Juhanilla merkattu jo kalenteri seuraava kosanderipäivä? Ei ole. Se on avoin. Avoin tapaus niin kuin Kennedyn murhe. Muista vaan ilmoittaa sitten, niin tehdään taas sitten Juhanin ratkeamisen live-lähetys. Mutta tällä Klaus Oswaldillahan oli ase jo etukäteen, että onko sulla nämä tekovälineet jo hankittu?
Ei ole vielä. Niitä Ei vielä. rikokset, Mä en ole niin pitkälle suunnitellut tätä vielä, tätä hommaa. Äkkiähän ne saa sitten hankittua. Kyllä. rikoksen tekoväline. Niin. Mutta meinaatko sä aloittaa, sen verran tiedät, varmaan sitä toki ennustajaa, mutta meinaatko sä aloittaa saman kaavan mukaan, että Huikalla se ensimmäinen pullo? Niin... En tiedä millä biisillä sitten lähtee. Että pitäisikö lähteä vähän eri biisillä avata aina settiä. No en tiedä, kyllä sekin voi olla koettelemus vatsalaukulle. Kyllä semmoinen. Kauan, onko tässä nyt 3 vuotta silloin, kun se oli tämä eräs henkilö kylään, se eka nettidiaksi? 3 vuotta tässä, vapun aikaahan se oli. Joo, taisi olla 3 vuotta mennyt siitä, kun oli se... Niin, ei tästä vielä 4 vissiin. No 3 vuotta. Ei, Joo, 2 vuotta sitten päättyi Emelin panni, niin eikö sitten 3 vuotta sitten aika? On puoli litraa Koskenkorvaa, niin se on rankka rykäisy kokemattomalle alkoholin käyttäjälle. Että kyllä siinä pitää jollakin tavalla olla totuuttautunut kurkku ja Kyllä. limakalavat siihen. Niin, mutta Juhanilla on pohjakunta kuitenkin taustalla. Että... Niin. Peruskunta. Niin, peruskunta taustalla. Pohja on valmis. Mä oon tehnyt nyt Juhanista selvän lääketieteellisen analyysin näissä hommissa. Kun mä muistan, kun me silloin se filosofin niitä pähkinöitä syötiin, niitä tulisia, niin sä et hetkahtanut yhtään. Ja sitten sä pystyt Koskenkorvan vetämään tosta vaan, niin sullahan siis makuaistia ei ollenkaan. Tai siis hajuasti on puutteellinen, niin joo, nyt muuten lähti hajuasti tuossa poluppileikkauksissa. Olihan se aikaisemminkin huono. Ja hajuaistihan osa makuaistia, että se voi olla näissä sitten se... Ja sitten sulla oli se koronajuttukin, niin sekin vaikuttaa pysyvästi. Vähän sen voi vaikuttaa. Kaikki vaikuttaa kaikkeen ja mikään ei mihinkään. Se oli joo. Kuuluu sitä, että Ari Korva nousi levelille 10. Miksei siihen tule sitä nyt? Sillähän pitää kirjoittaa. Jos se on vasta 9,5, jos sä oot vasta 9,5. Niin, kyllä. Joten... Tätä täytyy virittää paremmin. Teippi irtosi jo kertaalle. Se on aika näin lyhyessä lähetyksessä aika huono. Ei sitä tänne päin näe kuitenkaan. Se näyttää hyvältä. Joo, ei näe. Ei. Se näyttää hyvältä. Se on osa tätä studiovarustusta tällä hetkellä. Linnanmäkikin vissiin aukeaa. Nyt aukeakohan se tänään? Sitten onko se jo auki? Mun mielestä se on... Aukeako se vappuna vai vapuaattona? Jomminkummin. Joskus se on aukenut aikaisemminkin, mutta... No ei se Linnanmaalle ja Boksimassa. Särkänniemessä on. Jos siellä olisi ne heiteltävät vedenneidot, niin voisi joskus käydäkin, mutta ei siellä ole minulle mitään. Joo, muuten se oli hieno juttu. Minkähän takia niitä, onko se joku nyt eettinen juttu, miksei niitä on? Siihen puuttuu varmaan joku systeemit, että ihmisarvoa ja lähinnä naisia loukkaavaa, vaikka olihan siinä miehiäkin loppuaikoina siellä lauteilla. Sehän oli erittäin hauska juttu, kyllä muistan sen. Oli. Minusta se oli ihan mukava, enkä mä nyt tiedä, onko se nyt niin eettisestikin arveluttavaa. Voihan se nyt tänä päivänä olla. En tiedä sitten, että onko se vittumainen olla siinä, aina kiivetään ja pudotaan ja kiivetään, mutta vapaaehtoisestihan siellä on ollut. Nehän sai palkkaa siitä. Niin, kyllä. Mutta joo, muistan kyllä, kun mä katsoin, mun mielestä oli hauska juttu, mutta en mä oikein ajatellut sitä niin kuin mitenkään seksuaalisesti. Ketä siihen tulisi vedenneidoon? Se olisiko Mia vapaaehtoinen yksi vedenneito siihen, mitä voisi pudottaa veteen siitä, mikä lava se nyt oli se oleilulava. Mitäs Juhani, miksi se pitää olla naisia, jos ajattelee sun pihan tehdä? Voi se pandahan voisi olla yksi siinä. Ihan kuka vaan. Vuorolla, jokainen sättiläinen vuorolla. Elikkä kyllä, Linnanmäki avautuu uuteen kauteen jälleen vapun aattona 34.24. Pitäisikö Juhani tehdä tänä kesänä vielä uudestaan toi Särkänniemi-reissu?
Vaikka sä Näkee nyt, mitä kesät tuo tullessaan. Mä oon kiireinen bisnesmies, en osaa yhtään sanoa aikataulusta. Se voi mennä sohvalla se kesä. Niin, no nytkin olisi aikaa vaihtaa renkaat, mutta kun ei lähe. Ei kun se on huono. Näin on. Mika K. sanoi, että Juhani on aito mies ja kipukynnys ja sietokyky korkealla. Mä oon taas kuullut tänään toisenlaista ulinaa, kun ex-vaimoni sanoi, että miehet on natisioita ja heillä ei ole minkäänlaista kipukynnystä. Kyllähän mulla syksyllä oli niitä vatsaongelmia, mutta nyt olisi vähän niin kuin helpottanut. Mutta kumpi niistä nyt on oikea? Kumpi onko ex-vaimoni, arvostettu ex-vaimoni, joka aiheuttaa minulle kaiken näköistä kipua, vai Mika K. sätissä oikeassa? Ei voi tietää. Eikö se ole muuta onko nämä ainoat vaihtoehdot, nämä kaksi henkilöä? No joo, tuo on aika yksiselitteinen asia. Jos jommalla kummalla on korkeampi kipukynnys miehellä tai naisella, niin siinä on vain. Tai sitten voidaan ottaa kolmantena tähän, että se on yksilöllistä, eli kummalla tahansa saattaa olla korkeampi. Mutta periaatteessa ei se voi, tämä on hävitty keskustelu. Jos sä rupeat naisen kanssa keskustelemaan tästä asiasta, olet hävinnyt alkuunsa, kun sama miten sä viet sitä asiaa, niin jossain vaiheessa tulee se synnytyskortti ja silloin peli on mennyt. Niin, kyllä se varmaan näin on tietysti. No mutta mitä sanotte, kun Venäjän hallinto on nyt päättänyt, että kun sinne menee ihmisiä Venäjälle, niin niiden pitää allekirjoittaa kirjallinen suostumus siihen, että he pitävät kunniassa avioliittoa, joka on miehen ja naisen välinen, eikä mitään muuta avioliittoa ole. No eihän noihin Venäjän juttuun oikein mitään sanoa, mutta sinänsähän se on ihan terve ajatus. Kyllä. No mun mielestä tommonen kävisi mihin maahan tahansa. Niin, kyllä. Jos äijät tai naiset haluaa toistensa kanssa pelata, niin onko niiden pakko mennä pyhään avioliittoon, joka on raamatullinen sakramentti? Niin ja onko se avioliitto raamatusta sitten? On. Mieheksi ja naiseksi hän heidät loi. Se on se niin. Kyllä se taitaa olla uskontoperuja, niin sanotaan. Tosin mä en tiedä kyllä, oliko faaraot ja niiden puolisot, oliko ne naimisissa vai miten ne oli. Puolisoita ne oli, mutta en tiedä, oliko ne naimisissa. Siis faaraohan oli Jumala. Joo, mutta heillähän oli puolisoita. Oli, mutta ne oli siskoja tai sillä. Mutta eikö islamin uskossakin ole avioliitto, kun sanotaan, että on niinku useita eri vaimoja? Joo, ja pika-avioliittoja. Heillä. Onko se islami moniavioinen vai yksiavioinen? En mä kyllä tiedä. Kun Koranissa on kuulemma semmoinen kohta, että jos mies on käynyt vähän heiluttaa taikasauvaa vieraan naisen luona, niin hän ei saa 3 päivään olla sitten oman naisen kanssa. En tiedä, onko näin. On kyllä tiukkaksi mennyt heilläkin nuo asiat. Nimittäin mä oon kuullut, että myös tällä kristillisellä puolella, eli myöhempien aikojen pyhien Jeesuksen Kristuksen kirkko, eli mormonit on tuolla Utahissa kieltäneet, että ei saa olla useampia vaimoja. Ja se oli ennen perinteikäs alue tälle moniavioisuudelle. Mutta oliko se Arikorva kirkko, että se on ennen, että myöhempien aikojen pyhien Jeesuksen Kristuksen seurakunta? Kirkko. Onko? No. MAP-kirkko, myöhempien aikojen pyhät. Kyllä. Myöhemmin aikojen pyhien Jeesuksen Kristuksen seurakunta. Ei kun kirkko, kyllä. Oliko muuten Aatamilla, kun tämä Palikas niskassa kysyy, että Aatami Eeva lapsia oli, oliko Kain Aatami ja Eevan? Oliko Kain ja Aapeli Aatami ja Eeva? Muun muassa he. Vai miten lisäksi vielä satoja ja taas satoja muita lapsia, joita ei kuitenkaan syystä tai toisesta erikseen mainita. He ei liity tämmöistä tarinaa, mikä liittyisi muuten. Runnarihan tämä tietysti 2 kertaa pyhäkirjan lukeneena tietää nämä asiat. Raamatun mukaan niillä oli useita lapsia. Että... Kyllä. Siis runnarihan kieltää useaan kertaan Raamatun. Se on se Kyllä.
Niin, kyllä. Joo, no sanat lapset, niin sanotaan, että mä en muista montako niitä jossain oli, mutta ei sitä määrää ole tarkalleen kerrottu kyllä missään. Eli Ari Korvan sanat ja sanat on Ari Korvan omassa päässä, kyllä mä sanoisin näin. Niin, mutta mehän oltiin samaa mieltä siitä, että niitä saattoi olla paljon useampiakin. Kyllä, näin on. Kyllä. Joo. 3 päivää pannia omasta akasta. Monet ottaisi mielellään semmoisen kortin, varsinkin jo varttuneempaa ikää. Joo. Mutta siinähän oli, että toi Kain ja Aapelin, niin Raamatun tarinassa se Kainhan sen Aapelin murhasi, se muutti pois ja yhtyi siellä vaimoonsa. Eli toisin sanoen siellä oli muitakin porukkaa kuin Aatami, Eeva ja heidän lapsensa. No niin, kyllä. Niin, siinä luomiskertomuksessa on vähän aukkoja. Siinä on vähän aukkoja. Mutta... Eikö sehän täytti aukon? Tuo sun tarina täytti sen aukon, että mistä ne on tullut. No tietenkin eri vuosisadoilta saattaa olla mikä eri määrä niitä. Jos teet vuodessa vaikka 1 lapsen tai 2 saatat tehdä välillä, mutta jos teet niin tasaisen tappavan tahtiin vaikka sen, minkä kauan Aadam eli vaikka 900 vuotta, ja se, niin montako mukulaa se ehti tehdä, no varmaan yli 800 kuitenkin. Miksi ei Saarikorva elänyt sitten 1000 vuotta, jos tasaluku ollut? No katoppa, siellähän Raamatussa sanotaan tuohonkin asiaan suora vastaus, että se sielu, joka syntiä tekee, niin on kuolemalla kuolema. Eli ne sai synnistä sen kuoleman rangaistus. 900 vuoden jälkeen. Kyllä siinä kerkesi syntiä. No en mä tiedä, missä vaiheessa ne teki sitä syntiä tätä 900. Jos ne teki vasta 850-vuotiaana synnin, niin eihän siinä ollut kuin 50 vuotta ennen. Niin kuin... Mutta se on hirveän pitkä normi-ihmisen elämä sitten tuo 50 vuotta. No voi olla, mutta tämäkin oli vain spekulaatiota. Saattoi olla 10 vuotta, mutta toisaalta se saattoi olla 500 vuotta. Ei voi tietää. En tiedä, että Kain ja Aapeli oli ensimmäiset rappiolaiset. Rappiotupettajat, joo. Mutta nyt kun puhuttiin siitä siis niin Faaraosta näin, niin Faaraota oli parisuhteessa ja kaikki ei ollut sukulaisia Ari Korva keskenään, vaikka se olisi kiva ajatus ollut, mutta näin ei ollut, mutta oliko heillä sitten hääseremonia? Mä en kyllä sitä tiedä. Tai hääseremonia varmaan oli, mutta oliko ne niin kuin naimisissa vai mikä se oli se määritelmä sitten? En mä tiedä, eikö se Vaara ole ollut niin, niillä on ollut kyllä hirviästi niitä vaimoja, niillä on voinut olla tuhansia vaimoja. On siellä ollut semmoisiakin parisuhteita, mitkä oli vain keskenään. Eli... No itse asiassa mä kyllä uskon, että niillä kaikilla on ollut ne haaremit, mutta missä? Niillä on päävaimo. Ja se on ollut varmaan joku lähisukulainen, että se, ja heidän lapsi on sitten taas sitä perimyksensä perinnyt tätä valtaa. Ja tietenkin kun ne on ollut sisaruksia, niin ne on heikentynyt. Perimä on heikentynyt. Niitä vaarahoita on ollut paljon eri puolella, ettei ne kaikki sisaruksia. Se on väärä tieto, Ari Korva, sulla nyt. Se ei ollut tieto. Aha. No, mä en ole ollut siellä silloin. No niin. Mä oon kuullut, onko sä ollut siellä? Onko sä ollut se Aatami ja Eeva tapauksessa? Onko se siellä ollut paikalla? Ikään kuin. Henkeni silmin. Mutta joo, tässä on se pointti vaan, että onko ne ollut siis naimisissa vai mikä se suhde on ollut. Ja siellä on ollut semmoisiakin Faaraot, mitkä on ollut ihan parisuhteessa uskollisia, ei kaikilla ole haaremeita ollut. Eikö toi haaremitkin liity vähän enemmän tuonne niin sanotusti tuonne Aasian suuntaan? Muslimimaihin ja tuonne se haaremisysteemi. Kyllä se Egypti on muslimimaa, vaikkei se ehkä niin idässä ole. Niin, mutta oliko se silloin Faara, että niin, kun silloin ei ole tätä ei ole ollut tätä, mikä jätkä se nyt oli. Muhammadia ei ole ollut silloin. Ei. Kyllä. Olisiko se paras, jos olisi syntynyt johonkin viidakkoheimoon, mikä ei olisi kuullutkaan mistään tuommoisista sivistysjutuista, NS-sivistysjutuista.
Ei Jumalasta eikä Jeesuksesta eikä Pyhästä Hengestä eikä mistään muistakaan uskonnoista. Joo. Vaikea sanoa. Nimenomaan siihen perustuen näihin on vaikea vastata, kun ei ole itse ollut paikalla. Se on se. Niin. Mutta sitten kun mennään tähän Raamattu-asiaan, niin silloin voidaan puhua sillä lailla, että siellä on moninkertainen ja yleensä luotettava todistaja. Ja se on aina 3 tai 4 kertaan todistettu. Mutta silminnäkijä havaintohan on erittäin epäluotettava. Jos 3 silminnäkijää esimerkiksi oikeudessa todistaa jonkun asian, niin kuin tässä evankeliumien suhteen, niitä on 4 evankeliumia. Joo, ei voi mennä vakuuttuneeksi siitä. Nyt me saadaan Ari Korva, hei hyvä elokuva-aihe, ruvetaan käsikirjoittaa Juhani mukaan. Tiedätkö mikä sen nimi on? Faaraan vaimot. Ei. En osaa sanoa. Se on sun puheisiin liittyen. Totuus. Ei. Absoluuttinen. Ei. Jotakin 5. evankeliumi. Oi. Niin, no joo, se voisi olla hyvä kyllä. Ei huono. Siitä rakennetaan tarina. Mihin se sijoittuisi? Mihin aikakauteen? Muinaisen Egyptin luonnollisesti. Niin. Minähän olen Egyptissä käynyt vähän tuossa Sarmelsekissä ja Kairossa. Oho. Kävitkö Suomi-paarissa? En käynyt, en mä tiedä oliko siellä. Pyramidissa kävin, Kairon pyramidilla. Oli ahdasta. Eikö joka maassa ole joku Suomi-paari löydy? Ei kai semmoista maata ole. Kairosta ei löytynyt, mutta me oltiin yksi yö siellä, mutta me ei kaupungilla taidettu käydä ollenkaan silloin ilta-aikaa, niin kuin ominnokkinen, me oltiin siinä hotellissa. En tiedä, löytyisikö Kairosta Suomi-paaria. Toisaalta ihmehän se olisi, jos ei löytyisi. Niin merimiehethän on vienyt mukanaan joka paikkaan tätä Suomi-tietä, aina joku Suomi-paari ollut siellä sitten. Mä vielä noista Faaraasta haluaisin semmoisen, että joskus mä oon kuullut, että kun tämmöinen Faara on kuollut, niin kaikki se koko haaremi haudattiin sen mukana. Ja sitten usean 1000 sotilaan henkivartiokaartit haudattiin mukana. Joo. Sinne, että... Onhan se Kiinassakin niitä saatanan ukkoja, mitkä on keihäspystyisiä ratsoja, mitkä on haudattu sinne. Niillä on joku samanlainen tarkoitus tulevaa elämään, mutta periaatteessa toihan piti paikkaansa nyt, jos Ari Korva mietit tätä faaraot, palsamoitiin, että ne saa ikuisen elämän, niin periaatteessa siinähän kävi niin. Ne on tuolla jossain näytillä ne muumiot edelleen ja vuosituhansia mennyt, niin heidän tämä ikuinen elämä on toteutunut käytännössä. Osa on saanut vielä ne arvoesineetkin mukaansa. Kyllä. Eli ei se ihan huuhaata ollut se. Mutta Terrakotta, onko se joku terrakotta-armeija? Joo, Kiinassa. Tämä avioliittoseremonioita ei Egyptissä juurikaan ollut, eikä häitä esittäviä kuvia ole säännyt. Vaimon asema oli hyvä, avioero Ei, Ari Korva, pieni hetki. Juurikaan on sellainen sana, mikä omalla tavallaan antaa lisää kysymyksiä. Vaimon oikeudet olivat tasa-arvoiset. Miehillä oli yleensä yksi vaimo, vaikka moniavioisuuskin oli laillista ja faaraolla olikin joskus haaremi. Kuninkaallisissa piireissä esiintyi myös insestiä, avioliittoja isän ja tyttären välillä. Tavallisellakin väellä esiintyy usein serkusten välisiä liittoja. Joo. Okei. Ja molemmat olimme siis oikeassa tässä asiassa, että siinä on moninaista vaihtoehtoja ollut se aikaan. Kyllä. Haaremin huumassa sekki oli Hassan ja Frederik. Joo. Kyllä siinäkin on ollut, kun faarao koville, jos on haaremi, kun mietitte, miten vaikea on tulla yhdenkin naisen kanssa toimeen, saatekaan jos niitä olisi 10. Niin. No.
Ari Korvallakin jos 10 eksää vanhasta armista, niin siinä olisi tekemistä. Mutta Makkosella oli useampi eksä, hei. No joo, mutta vain yksi eksä. Ai niin joo, vain yksi eksä. Nyt mennään sisälle. Vajakkikoira, nyt mennään sisälle. Mennään sisälle. Mielenkiintoista on noita Suomen historiaa, aina välin katon noita videoita, vähän pitkiä kyllä ja muita, mutta niissä on aina mielenkiintoisia jotain juttuja, että ei tule ajateltua sitä Suomenkin historiaa ja miten paljon täällä on rampannut porukkaa. Ja toi oli mun mielestä teilaustuomiot aikoina aikamoisia kyllä. No joo. Ja ei lentokoneet, ei mitään siihen on vielä. En tiedä, jos sieltä tulee mukaan 10 anoppia. Oi vittu, sekin vielä. Eikö anoppia? Ei mennä tääkään yhdellä kädellä. Op. Ja jouluna 10 kännistä appiu. Joo. Ja kuinka paljon niitä setiä sitten on ja näitä. Niin. Poskista puristelevia tätejä. Mikähän sekin perinne poskessa, kun siinä varmaan katsottiin, että onko lapsi saanut ruokaa tarpeeksi, kun on poskessa. Niin. Mitä poskesta puristettuja? Niin mummot aina lapsenlapsi otti poskestakin ja puristi, niin onko siinä testattu, että onko saanut ruokaa tarpeeksi? Kyllä sanoo. Ekko paino heti ruokakipolle ulosta tulon jälkeen. Ja mennä juomaan vettä. Jalosuut tietysti. Laitetaan se vajakille vähän lisää vettä. Oliko toi poikakoira vai tyttökoira? Se on poika, mutta se on leikattu, sillä on tehty väkivaltaa. Mutta vaikka olisi leikattu koira, niin koiralle ei koskaan lisätä vettä. Never. Mitä se ei tehdään? Vesi loihitetaan, kuppi pestään ja huudellaan hyvin pesuaineen jäämistä. Ai jaa. Nyt Juhaniasta antaa sen makkaraa, siivumakkaraa. Mitä Sari Korva tähän sanoo? Kyllä, aina voi semmoista pientä niin sosiaalista kaveruutta osoittaa omalle parhaalle ystävälle. Se on se Rautarunnari kippo, pitäisikö heittää pönttöuuniin? Jos se tulee hyvä olo, niin anna mennä vaan. En muuten näkynyt Seppo Hovimestari täällä kuvan kanssa. Hän lupasi tulla, mutta ei näkynyt. Joo, Reijo, paljon toivottiin vappulähetys. Tulihan tämä nyt sitten tässä. Joo, se vähän niin kuin vastata välillä katselijoiden pyyntöihin, vaikka mä itse ajattelin, että ei kyllä jaksa tänään. Mutta tämmöinen vaihtelu, että välillä vähän enempi selvänä täällä näissä liiveissä. Kyllä. Sinistä maitoa. Häpästää tää munkin sinisellä maidolla. Muistakaa katsoa Ari Korvan kauppakassivideo. Siellä punaisen lehmän maito on esillä. Mä huomasin, Juhani, tämän jutun, että sä laitat väärää maitoa noin arvokkaaseen kuppiin, mutta tiedätkö, Juhani, mistä se johtuu? Tämä melkein näyttää. Tämä maidon hakeminen ei ole sun oma valintas ollut, sanotaanko näin? Tässähän on mulla niin nyt näyttää pelkästään 2 kauppakunnan maitopurkit, että on Lidlin ja on sitten S-kaupat. Joo. Kyllä, mutta täysmaidolla mennään. Tuossa oli muuten Lidlin mainos yhtä aikaa, tai maidos, kun ne teki Arlan tuotteet jotain, niin se maito maistui ihan lehmän tissille suoraan, suomeksi sanottuna. Täytyy pestä vähän käsiä. Tissille niinkö? Mistä sä Lehmä. Lehmän tissille. Niin mistä sä tiedät, mille lehmän tissi maistuu? Eli sä oot imeskellyt sitä lehmän tissistä suohon. Ei se imemistä vaan, Ari Korva. Jos et sä muista, niin mä oon kertonut aikoinaan, että pentuna tuli
laitumella käyty juomassa suoraan lehmän tissistä. No niin, joo. No nyt ymmärrän sen yhtymäkohdan, että mistä tämä... Tarikorvan panokset kovenee täällä nyt, kun sä menit tommoset esittämään. Tässä on täysmaitoa. Kyllä, sama purkki. Ja sen lisäksi AP-piimää. Jokaisen aikuisen miehen ja kotimaista vielä. Kyllä. Joo, kyllä mä AP-piimää joskus olen vejellyt menemään, mutta jotenkin siihenkin kyllääntyy. Ei sitä jaksa aina lehdä. Ei sitä aina jaksa. Joo. Mutta tuo punainen maito menee, että jos jostain syystä haluaa juodakaan sitä, niin se menee vaikka kahvin seurana ja silloin. Joo, ja lättyjä siitä saa kivasti. Kyllä. Mutta se on kalliimpaa. Ei ole, kyllä. Ei. On se kalliimpi täysmaito kuin muut maidot. No, nyt puhutaan muutamasta senteistä. No, sehän riippuu palasta juo. Jos on 100 litraa sakaa, tuntuu ne sentit. Mutta olikohan tuo nyttenkin jommassa kummassa kaupassa niin euro 19 senttiä purkki? No en tiedä, tuo 1,39 oli S-kaupassa. No niin, saattaa olla, että S on se 1,39 ja sitten tuolla Lidlissä 1,19. No en tiedä, mutta on se kalliimpaa kuitenkin kuin tuo kurri, mitä tuo Juhani joi tuossa. No joo, joku arkikurri, niin se saattaa olla alle eurokin, voi olla. Nyt kun puhuttiin ruokajutuista, niin tuli mieleen semmoinen juttu, niin mä etin tänään karpalomehua. Ja siinähän karpalomehussa on se, että täytyy olla 100% kylmäpuristettu. Ja olipa hankala tehtävä. Aika monessa kaupassa oli tämmöisiä karpalomehuja, missä oli 27% täysmehua ja 18%. Sitten mä löysin vihdoin semmoisen, mä katsoin, että nyt täältä löytyy, täällä joku meri, mikä tämä nyt olikaan joku. No ei siinä väliä. Niin siinäkin oli 75% vaan täysmehua. Okay. Sitten mun piti käydä monessa kaupassa ja sitten yhdessä kaupassa löytyi muutama pullo, missä on 100% karpalomehua. Mutta olipa hankala, ennen se oli itsestäänselvyys. Siitä on tehty tuommoisia mehujuomia nyt, missä on vaan niin kauhean bisneshän se on. Jos tuommoinen maksaa 6 euroa, tuommoinen karpalo 100%, niin sä paat siitä 25% ja myyt sitä 3 eurolla, niin se on aikamoinen pienestä. Niin, sä sen joka 3 euron otat siitä vedestä. Joo, kyllä. Kyllä. Tai 3 eurosta otat vedestä. Niin. Vettähän se vain olikin. Vettähän ei kannata kotiin kantaa. Niin, näin se on Pekka Grönvall, että vettä ei kannata kaupassa. Aina ottaa tämä esimerkki, että tämä on 39%, eli tästä on 61% kannetaan vettä kotiin. Joo. Ei se ihan tossa. Mitä tuottaa ruokalevottu? 61% vettä ja loput alkoholi. Ei se tuossa alkoholissa mene ihan samalla lailla. No miten niin ei mene? No eikö se ole 100% alkoholia? Ei kun hetkinen. Siis, joo. Otetaan tämä esimerkki. Joo, jos kyllä. on 39, niin paljonko se erotus on 100% verran? Kyllä, se on totta. Joo. Vettähän se vain on. Kun mä saisin veden tuolta hanastakin. Olisi pieniä 100, tämäkin kun olisi 100%, niin tähän loppuun voisi lyödä vettä ja tämmöistä taas 39. No. Muuten tuli mieleen tuon John Cortin mielipiteelle. 60-luvulla rasvaton annettiin köyhille ilmaiseksi. 60-luvulla nimenomaan mä kävin myös Sikalassa, niin siellä tuli maitoa ja toi kurri sijoille juotavaksi silloin aikoinaan. Eli kurri palautui meijeristä ja se juotettiin sijoilla aikoinaan. Nykyisin ihmiset kaupassa maksaa ja ostaa sitä samaa tavaraa. On tämä maailma muuttunut kyllä. Näin se oli 60-luvulla, muistan kyllä sen, kun niille tuli. Jossain vaiheessa siitä tehtiin terveystuote sen vähärasvaisuuden takia. Joo, kyllä. Mutta en mä tiedä, oliko se sitten huonoa, mitä sieltä tuotiin. Kai ne sieltä lihosia, oli kai valkuaisia ja mitä liian, mutta totta. Se on, että 60-luvulla sillä ei ollut mitään arvoa sillä kurrilla kyllä. Mikä jäti.
Joo, ja semmoinen kuulemma sotkee ihmisen tämä rasva, kun se saa ne muut aineet sieltä, mutta se rasva jää saamatta, niin ihmisen elimistö alkaa säilyttää rasvoja, omia Kyllä. rasvoja. Ja Kyllä. se sitten lisää sen kokonaisrasvan määrä. Sehän on Ari-Korva luontainen reaktio. Jos sä mietit, niin kun, jos ihminen esimerkiksi alkaa syksyllä laihduttaa, se on kaikista vaikein, koska ihminen on nisäkäs, mikä kerää talvivarastoa omalta rasvaa. Eli silloin se on kaikista hankalinta se dieetti tehdä, koska elimistö taistelee sitä vastaan, se haluaa säilyttää sen rasvan. Eli dieetti kannattaa sen takia aloittaa keväällä. Kyllä. Ja kannattaako dieettiä aloittaa millään muulla kuin sekaravinolla? Meritalon täyskarpalo taisi olla, olikohan tämä katsotaan. Eli kun otat jotakin muuta kuin täysravintoa, jos sä jätät jonkun ruoka-aineryhmän pois sieltä, niin se alkaa elimistö säästää just sitä yhtä juttua siellä. Siinä oli, Katja, siinä Meritalossa oli semmoinen juttu, että siinä oli 75%, ja sitten se, missä oli 100%, se maksoi niin paljon, että ei mulla ole tämmöistä. Kirkka parhaat, kylmäpuristettu karpalomehu. Tämä oli niin kuin edullinen. Onko se 0,7 vai litra vai puoli litraa vai mikä koko se? Mä veikkasin, että 350 millilitraa. Eli hyvin pieni pullo, mutta arvataanpa sille hinta, niin se ei vitosella irtu. Ei, 6 euroa suurin piirtein. Okei. Ja tuosta näette sitten 100%. Kyllä. Karpalon alkuperämaa Viro. Kuulostaa sillä nyt ei voi. Eli ei ole vaihto. Hei, puolet puolukkaa. Se on se juttu. No, puolukkaa on myöskin hyvä, mutta sanotaanko näin, että tämä oli niin hankala löydettävä tämmöinen 100%, niin enää ei pystynyt sitten valmistusmaan kanssa tähtäämään. Tuiskuille kaikkea hyvää kans päivää. Mukavaa vapentaidostakin. Joo. Mia kysyy, paljon maksaa uusi henkilökortti, pitäisi käydä kuvissa. Olikohan se jotakin 60? Suunnilleen saman verran maksoi. Pikkusen halvemmalla saa, jos ostat molemmat, passin ja henkilökortin. Joo, näin oli. Ja sitten toihan on aika helppoa nykyisin, kun menee vaan valokuvausliikkeet, niin kuvat menee suoraan pollarille, niin ei tarvitse sen kuvan. Joo, ja sen pystytte tekemään tuossa edellisessä asiayhteydessä mainitussa verkkokaupa.comissa, niin sä hoidat sen siellä, sun ei tarvitse mihinkään mennä. Muuta kuin RL:ltä hakea valmis passi ja valmis henkilökortti. Niin, mutta sama se koskee kaikkia muitakin nykyisin valokuvausliikkeitä. Okei. Joo. Mä viimeksi kävin tuossa keskustassa ja se hoitui siinä. Kun verkkokaupassa on sillä tavalla, että siinä on aamuaika vissiin, että maksaa euro, mutta sitten se on kallista. Eli periaatteessa tuossa keskustassa kävin ja pääsin siellä liki samaa hintaa silloin. Ja kyllä. Voipi olla. Olin siihen aikaan niin rahamies, että en hintoja kysely. Mutta verkkokaupassa oli se, että aamupäiväaika oli se halpa ja sitten se on kalliimpi. Joo. Mutta sama systeemi on kaikissa näissä valokuvaliikkeissä melkein nykyisin. Että täytyy olla sitten aika sanotaanko vanhan mallinen, jos ei se onnistu sähköisesti. No mullahan oli heti siinä semmoinen hankaluus, kun ne tuli niin lähimpää R:ään. Sain tietenkin vissiin johonkin muuallekin, mutta mun kohdalla se oli tuo lähin R tuossa. Ja mulla ei ole henkkareita, millä hakia niitä. Joo. No minkälainen yhtälö siinä tapahtui? No Eksä haki, se oli se juttu. Eksä haki, todisti omaa, ja kun mä valtakirjan täytin sille, niin jep. Niin, jos olet Lialahdessa hyvä valokuva, voisi sinne mennä. Jo en tiedä, missä se valokuvaama on tuolla, mutta ainakin tuossa Hämeenkadulla mä kävin, siinä oli semmoinen edullinen paikka. Ja jos ajelet täällä päin, niin ja Samsungin kameralla tulee kyllä hyvät kuvat joka asennosta. Onnistuu. Niin, mutta sitten joutuu lähettää Ari-Korvan tietokoneet poliisille, ei taida yhtälö toimia oikein. No voi olla, että ei, mutta niin.
Siinä tosiaan pitää olla voimassa oleva passi. Okei, joo. Niin, ja sitten kun sitä haetaan sitä passia, niin silloin pitää käydä oma henkilöllisyys siellä poliisilaitoksella selvittämässä. Joo. Mulla ei ollut silloinkaan mitään. No ajokortti oli, mutta eihän se. Siellähän oli kaikennäköistä kyselyä, mutta Petri Hourula oli mulla henkisenä tukena siellä, niin kyllä se jotenkin valmistui. Muistaakseni Viheraho teki aikoinaan tuosta jonkun jutun. Se oli hakemassa jotain juttua, missä pyydettiin henkilöstöä, sille ei ollut, niin se pyysi vain jonkun randomi ohikulkija ja kirjoitti sille valtakirjaa ja sitten pystyi hakemaan. Joo, joku tämmöinen Viheraho oli joku tämmöinen video. Kyllä. Eli on se aika huvittavaa, että sä meet sinne ja näytät vaikka ajokortin, se ei kelputa, mutta sitten sä huudat jonkun ohikulkijan, että tukse tänne ja kirjoitat sille valtakirjan, ja se voi hakea sen. Niin. Jos hänellä on henkilöllisyystodistus vaan. Kyllä. Ja tämä maailma on niin hullu paikka, että voi hei. Joo, ja miksi se hulluus on oikein tänne Suomeen vielä oikein pesiytynyt, se on varsinainen hulluus. Joo. Se on uskomaton. Niin, hölmölä. Se on muuten uskomatonta, miten Suomessa kaikki asiat menee niin päin persettä kuin ollaan voi. Joo, ja jos jotakin lievennystä annetaan jollekin, niin se annetaan ulkomaalaisille, eikä niille omille kansalaisille. Kyllä, näin on. Kyllä. Vaikeaksi on mennyt. On, ja sitten tässä on paljon semmoisia hallituksen päätöksiä, mitkä on vähän niin kuin kiusaa enemmän tekee, kun niissä rahallista hyötyä olisi. Tämä on kyllä, en tiedä sitten. Kai meitä pitää kurittaa ja niitä, jotka on äänestänyt sitten. Niin, se on kyllä. Joo, ei koskaan tule niin mitään semmoista, että nyt teille tulee tämmöinen helpotus. Nyt teille tulee tämmöinen helpotus. Ei tule. Oi helekkari. Se on sama, kun sä kuuntelet säätiedotusta, niin aina on tilanne nyt muuttumassa radikaalisti, kylmään tai lämpimään. Tai koskaan ei ole, että ensi viikolla on ihana sää, että nauttii. Kevättakit voi silittää kaappiin takaisin. Joo. Ja sitten jos sanoikin, että nyt ensi viikolla on lämmin ilma, että nauttikaa, niin seuraava uutis se on, että Rantsilassa tehtiin kevään lämpöennätys, ja tulvavaroitus. Oi vittu. Vihja miettii, että saako kuvassa olla hiukset kiinni vai auki. Voi vitsi, nämä naiset miettii tämmöistä. Saako Miala huulipunaa vai eikö saa? Mitäköhän se oli muuten, silmälasit ei saa olla päässä. Joo. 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 On tämä maailma kyllä hullu. Ja sitten kun joka paikka annetaan sormenjälki, mitä Sari Korva sitten, kun tietokone tutkii niitä väärin ja sä ootkin joka ammattirikollinen yhtään. Niin kyllä koitapa sitten mainottaisi puhdistaa sen jälkeen. Niin. Joo, ja Jenkeissähän on ollut semmoinen, että on ollut virheitä niissä sormenjälkitunnisteissa. Niin, kun se nyt mullakin on tässä näin, niin sanoo, että siirrä hieman oikealle, vedä uudelleen. Ja joo. Siellä joku tekoäly niin tulkittelee sitä asiaa. Ja niin, kylläkään joku, joka osaa tietokonetta käyttää, niin osaa tehdä sille sen niin kuin käskyjono, mikä on juuri se käskyjono, mikä antaa sen saman. Kyllä. Datana tuonne, kun mitä se sormenjälki antaa. Kyllä, näin on. Niin. Kun miettii, tämä ei ole sen kummallisempaa, kun mietittiin, että nämä on niin, pankkijutut on niin turvallisia. Nehän on ihan niin kuin latoja, tyhjiä, tai siis reikäisiä latoja nämä pankit. Että niin. Sanotaanko itse, että Ari Korva saa 500 rahaa työstä ja eikä se menee innoissa ostaa tietokonetta verkkokaupasta, ne sanoo, että ei oteta rahaa sulta, missä on raha alkuperä. Mutta minä Ari Korva hermostuu ja painaa pankkiin tallentaa, että hän ostaa kortilla, ja se joutuu kuulusteluun, mistä sä oot tämän rahan saanut ja mihin sä sen nyt käytät. Mutta sitten konnat menee Arin tilille, ne siirtää rahoja pitkin maailmaa, ei koirakaan perään hauku, niin se tuntuu kyllä vähän ihmeelliseltä. Niin. Eli
Onko se vaan nyt kansalaisen kyykyttämistä nämä kaikki jutut? Aivan varmasti on. Ja kun ne ajattelee just sillä, että no suomalainen on niin tyhmä, että sitä voitta kyykyttää ja rökittää miten vaan. Ja se vielä maksaa siitä ilosta, että tulee kyykytetyksi. Se on. Jari Korveikänen on väärässä siinä. Ei olekaan, ei ole. Me kaikki olemme eläviä esimerkkejä siitä. Niin ollaan, mutta valtio velkaa mulle. Se on se mun perussanoma nykyään, että valtio on mulle velkaa. Jokainen määrättiin uusi ajokortti, jos on silmälasin pakko ajassa, mutta kuvassa uutta korttia piti olla ilman laseja. Niin. Joo. Oi vitsi. Joo, ja mun äitille oli valitettu poliisilaitoksella siinä, kun se oli sanonut, että täällä ei ole vaihtoehtoa tuolle vihreille silmille, kun siellä on vaan sininen ja ruskea ja muu. Niin sille oli alettu valittaa siitä, niin se oli vaan sanonut, että onko hänellä on vihreä. Sitten se oli kysynyt siltä poliisilta, että vai minkä väriset ne sinun mielestä on? Tai mä muista sitä, miten se oli selvinnyt se juttu, mutta sillä on kyllä oikeasti vihreät silmät. Tässä on jotain vastaavia juttuja, niin kun tehdään jotain ajokorttilääkäriä ja muuta, niin siellä on myös kysymyksiä semmoisia, mitkä periaatteessa, jos sä vastaat kysymykseen, niin sä valehtelet silloin, koska vaihtoehtoja puuttuu. Eli... No niin, eli siis mähän koin pienen nöyryytyksen tuolla, Hesburgerissa Iissä kävin syömässä ja juteltiin myyjän kanssa. Mä sanoin, että yhdesti kun mä hakkin samanlaisen annoksen, niin jäi ketsuppi laittamatta. Niin mä sanoin, että laitatko näin sen siihen pussiin sen ketsupin, niin sanoin, että laitan. Ei ollut ketsuppia. No samalla kun mä söin tässä kotona, kun mä tulin kotua tähän, näpyttelin tätä Hesburgerin sinne sivustolle niin reklamaatiota. Sitten kun mä olin tehnyt sen koko homman, mä olin jo syönyt kauan aikaa sitten, juonut limukatkin ja kaikki. Mä pääsin loppuun, lähetä, niin se löi punaisen teksti siihen, että korjaa virheellinen tieto. Sitä ei missään ollut mitään virheellistä tietoa. Se jäi mulla lähettämättä sitten loppupeleissä. Korjaa virheellinen tieto. Sehän pitäisi olla, että heidän mielestä virheellinen tieto olisi niin korostettu kansiollakin värillä. Mutta siellä kaikki näytti niin olevan kunnossa. Ja mä vielä käytin semmoista, niin kuin, mitkä on esitäytetty. Mä tiedän, että ne on oikein. Mä oon kelevannut muuallekin. Mä osoitteen ja muut, niin ei selvinnyt, että mikä oli vääryys. Tässä muuten tuli mieleen tästä, kun mä tein tuon veroilmoituksen ja täytin. Sen täyttäminen oli todella vaivatonta. Se on niin kuin yllättävän helppoa laittaa tulot ja menot ja muut lisäykset sinne. Niin mä mietin tätä, että kun näin toimiva systeemi on verottajalla, että kuka tahansa pystyy käydä omat tulonsa ja menonsa laittaa sinne ja niin edespäin, niin jossain kohti ne rupeaa vaikeuttaa. Tämä on liian helppo nyt kansalaisille. Kyllä, että nehän tekee rahaa tällä kansalaisilla. Joo. Kun nehän voi siis saa kaikki vähennykset sinne ilmoitettua. Ennenhän se oli semmoista kuittien lähettämistä ja muuta. Osa saattoi hävitä postissa. Nyt sä pystyt suoraan laittamaan ne sinne. Niin. Ja tätä huononnetaan. No, ei näitä verojohtajia ja heidän kavereita niin ei kiinnosta se, jos menetetään verosuunnittelun takia 1 miljardi rahaa näille rikkaille heidän kavereilleen. Se ei haittaa. Mutta jos köyhät saa 2 miljoonaa sieltä niin takaisin, niin vähän niin kuin verosuunnittelulla, joka ei ole kiellettyä. Sehän on niin sallittua ja suotavaa se verosuunnittelu. Mutta jos köyhät tekee sitä, niin se onkin vääryys, suuri vääryys. Mä mietin Ari Korva sitä, kun jos köyhä rupeaa rikolliseksi, se tekee petoksia ja muuta, niin ulosottomia, että kaikki on kimpussa, kortit viedään, mitä sä et pysty käyttämään. Ja niin edespäin. Tehdään kaikki tämmöinen, mutta sitten kun sä oot rahoissasi, niin kun, en nyt sano nimeltä tätä yhtä esimerkkiä, mutta kuitenkin sä pystyt matkustamaan ympäri maailmaa ja rahaa on koko ajan käytössä, niin tämä yhtälö ei vaan niin kuin mulle uppoa, että miten tämä on mahdollista. Ja niillä on omat kämpät, sä ei kämppääkään viedä edes.
Oliko se semmoinen poliitikko joskus aikana, kun tämä Sundqvisti vai Oli joo, Ruotsin, joo kyllä. Niin sillä oli tämmöistä talousmenneisyyttä, joka ei ihan niin kuin kestänyt päivänvaloa, niin se toimi sillä lailla, kun se sai jostakin, mä en tiedä saiko se jostakin yritysjutusta rahaa tai mistä, niin se maksoi niin kuin positiiviseksi tämän luottokortin. Joo. Esimerkiksi sulla on siellä 2 tonnia luottorajaa, niin se maksoi sinne kato sitä rahaa, niin ei ne sieltä luottokortilta saa sitä niin kuin itselle vietyä ulosoton kautta. Tai en tiedä saako nykyään, mutta silloin ei ainakaan saanut. Ja en tiedä korjattiinko sitä väärin. Tuskin korjattiinko, se oli just näiden raharikkaiden kaveri. Mutta voit tiedottaa, että automaatiolla vissiin tekoälyllä, joo. Mutta eihän se mitään takia haittaa, jos pistää sinne oikeat tiedot, niin mitä silloin väliä. Mä uskon, että se nyt keksii se tekoäly mitään vääriäkään sinne. Mutta mitä enempi meillä on tekoälyä, niin sitä vähempi meillä käytetään oikeaa älyä. Joo. Luulisi onko se aito Juhani, että voi riettä siirtää? Ei ole. Kato, heti tippuu tämä vakanssylakku saatana. Mikä tippuu? Vakanssi. Oi vittu. Bridi vakanssi. Sex Pistols. Heti alkoi kummittelee. Ajattelepa, kun kiinalaiset pojat tai intialaiset, kun ne alkaa tuota kylttiä tekemään, niin se ei olekaan ihan pieni homma, kun ne ensin alkaa niin leikkaavat ne tynnyrit niin halaki, sitten ne lyö semmoiseen mankeliin ja alkaa tekemään sen suoraksi ja luonnollisesti ohuemmaksi. Sitten ne leikkaa, hiioo, maalaa, niin poispäin. Joo. Monta vaihetta on. Mutta olen nähnyt semmoisen, missä ne tosiaankin alkaa jotakin peltituotetta tekee, niin se alkaa sillä, että ne särkee tynnyri ja alkaa mankeloimaan sitä. Mitä mun piti sanoa tuohon asiaan vielä, tuohon verojuttuun? Perkele, kun unohdin sen tässä, kun toi putos toi. Älä nyt, mä kirjoitan itselleni just päivärahoja. Huhtikuuta. Salaista toimintaa. Kyllä. Nämä asut niin lähellä sitä Riihimäen keskusta, että sun pitäisi mennä kauemmas, että nämä saat päivärahat. Onko nykyään 15 kilometrin päähän tästä verstaalta ja sitten pitää olla yli 6 tuntia saa tuon. No niin, nyt on Reiserin naamansa kanssa, äsken ei ole. Niin onko nykyään vielä se voimassa semmoinen kuin puoli? Onko nyt aito Reiseri? No nyt on aito Reiseri. Okei, joo. Kyllä. Niin, silloin pitää olla yli 6 tuntia 15 kilometrin päässä työmatkoinen ja kaikki ne. Piti tuossa Ari Korvalle sanoa semmoinen juttu, että telkkari, jossa katot normaalisti, niin siinä lukee lopussa, että säätiedon ääni tuotettu tekoälyllä. Ihan tässä ylennäissä. Okei, en ole ajatellut, kun mä en katso televisiota. Niin. Joo, en mä semmoista vielä. Mä huomasin yksi päivä, siinä luki, että se oli säätiedotus, niin sen ääni on tuotettu tekoälyllä, luki tuossa. Siihen aikaan, kun mä vielä katsoin televisiota, niin siellä oli semmoinen kuin Säihky Oy, oli viihdettä, niin toimitti, ja siellä lauloi tämä yksi vaaliatukkainen mies lauloi tätä tralalailala, tralalailala. Joo, toi. En tiedä, onko se 80. Niin. 80-luvulla varmaan. Osapäiväraha on 24 ekkeä ja koko päiväraha on 51 ekkeä. Entä ulkomaan päiväraha? Ja tuleeko se myös Haaparannasta ulkomaan? Tiedä, kun mä en ole niin. ollut ulkomailla hommassa. Nekin on varmaan porrastettu jotenkin, että mihin nämä meet. Jos olet toisella puolella maapalloa, niin se on eri asia kuin Haaparannassa. Jostain se Juhani periaatteessa osakeyhtiössä sun palkkas muodostuu näistä päivärahasta. Ja no. Joo. Päiväraha on verovapaa tulo, sitä voidaan maksaa, mikäli matkakohde sijaitsee yli 15 kilometrin etäisyydellä varsinaisesta työpaikasta tai palkansaajan asunnosta ja työmatkan kesto on vähintään 6 tuntia. Eli tämä on tuo osapäiväraha. Joo.
Eli toisin sanoen, jos sä ajat Hämeenlinnaan ja tulet takaisin, oot siellä pari tuntia, niin sä et saisi osapäivän rahaa sieltä ajasta. No näin se on. Näinhän se on. Silloin Sun pitää olla siellä täytyy istuskella sitten 4-5 tuntia siellä Hämeenlinnassa. Koko päivän rahaa on veromatkaa, kun työmatka on kestänyt yli 10 tuntia. Joo. Tuossa muuten Katjalle sen verran, että ei noin säätiedotukset lukenut, että ne on sillä tekoälyllä, vaan se säätiedotuksen ääni on tekoäly. Siinä oli semmoinen teksti tuossa. Pari kertaa huomannut. Niin Reisi, kirjoittaa, tänään se hammaslääkäri. Ootko juonut alkoholia? Ootko juonut alkoholia tänään, kun tunnut niin selvä? Olen erittäin paljon. Okei, joo, hieno puhu. Ja saman verrankin pullossa. Niin, mutta toisaalta minä en ole juonut ja Reiseri on juonut. Joo. Se kippisi Joo, vaan. mulla toista. Mulle tuli viesti, että mun täytyy käydä hakea kaljaa tänään. Mä en voi kertoa, kuka lähetti. Ja jos käy kaupassa, niin tuo pari kaljaa, mutta mä en voi kertoa enempää. Niin mun on kirjoitettava rahaa itselleni, että mä saan. Et voi kertoa, mutta alkaa aalla. Sehän se on. Ehkä alkaa, ehkä ei. Sanotaan vokaalilla. Alkaa vokaalilla. Joo, vähän vaikeampi yhtä. Ja mukama sitten tarkistaa. Mitä sä tarvitset kaupasta? 7 päivää lehti vai mitä sulla on hakuusia? Joo, mutta siinä ja tässä, mutta oliko se 6,90? 6,90, mä otin sulle kuva siitä. Onko mulla varaa? Ymmärrät se vuokaavio, kun se verottaja tarkistaa sitä näin, niin se menee alaspäin, niin sitten siellä on se tarkistusviiva, niin tarkista, onko henkilö ollut ulkomailla, niin se menee sinne vähän taaksepäin sen vuokaaviossa. Herra Rautarunnari, jos mä tulen tällä vitun koneella, niin otatko sä meikäläisen sisään? Joo, otan joo, mutta joo, no niin. laita pidä napille. Sano sitten tunnussanaa, kun tuut tähän. No mikä on tunnussana? No katsotaan, sä saat itse keksiä, katsotaan täsmään. No niin. Sovellaan, moro. Itse keksitty tunnussana, joo. Kyllä. Kyllä siitä voi päätellä aitouden sitten myöskin, jos näin. Niin, ja voisihan sinne panna vielä Katja uuden kysymyksen sinne myöhemmin, tosiaankin tuon tarkistukseen, että oletko oikeasti ollut työmatkalla vai valehtelitko edellisessä kohdassa? Niin jo. Niin. Kyllä. No niin, katsotaan nyt tätä tilannetta tässä. No niin, mikä on tunnussana? Ei kun Seesa Maukenen. No niin, Seesan vittu Maukenen. Sehän oli se tunnussana, se oli tämmöinen vaikea tunnussana tässä. Yes. No, mitäs tänne? Ei tässä pohditaan näitä maailman onko nämä tärkeitä asioita? Kai nämä jollain tavalla. No niin. Ja tosiaan tuossa, mitä sä muuten Reiseri tykkäät tästä kyltistä? Eikö tämä aika kova? Mä ainakin jotenkin Pätes Motel. Mulla ei mitään haju, mitä tuo tarkoittaa. Siis Bates Motel. Ei mitään haju. Eikö sä ole katsonut psykoleffaa? Kyllä mä siis sen Amerikan psyko vai? Niin. Ei Amerikan psyko, vaan tämä psyko. Hitchcockin tämän. Siis Hitchcockin. Siis onko sen hotellin nimi toi? Bates Motel. Tämä oli Batesin perheen äiti ja poika, jotka piti Kyllä. motellia. Kyllä. Mun mielestä sen takia mä ostin tässä, kun tässä on lukee ensin tuo no vakanssi, no on himmeli ja tuo vakanssi on niin kirkkaalla, niin sehän kertoo, että on vapaita huoneita. Rouva saattoi vielä kuoleman jälkeenkin istua siellä kiikkutuolissa jonkun hetken. Joo. Oi. Joo. Tunnustaisi verotteleva valehella. Lieventäviä asianhaarojen vallitessa olisi se silloin. Ois. Kyllä se olisi niin kuin siinä katsottaisiin, että on yrittänyt auttaa verottajaa selvittää. Joo, kyllä.
Joo. Mutta onhan niissä varsinkin autojuttuissa, että jos niissä yrität kusettaa verottajia, niin äkkiä käy kalapate, että jos vaikka väärällä polttoaineella ajat autolla, ajat verottomalla löpöllä, niin Siis Trafillahan on se Suomessa ihan järjettömästi valtaa, siis Trafilla. Se on Suomen niin kuin varmaan suurin vallankäyttäjä. Kaikki lentoliikenne, kaikki on sen varassa ja yksilön liikkuminen ja ajokortit ja luvat ja kaikki. Niin. Aivan. Mutta jos sä pidät ostat uuden dieselin Mersun ja jäät 20 vuoden päästä kiinni, niin se katsotaan koko ajalta se. Kyllä. Joo, ei ole kovin oikeudenmukaista. Niin. Yhden kerran paat 2 desiä löpöä, niin hyvä ne on. Ja nykyaikana vielä, kun ne hinnatkin on jo niin lähellä toisiinsa. Että... Niin. Joo, miksei sitä bensalle laiteta polttoaineveroa taas? Miksei ne ole samassa tasossa? Olisiko bensalla silloin, jos et käytä sitä niin sanottua tätä lievennettyä versiota, vaan sä käytät raakabensaa 99, niin siitä rätkästään sitten kovempi sanktio. Niin, että siellä ei ole näitä kasvisperäisiä. Joo. Mutta aikoinaan se dieseli oli selkeästi edullisempaa joskus sammoisina aikoina. Siis dieselihän, eikö se ole kaikki niin täysin kasvisperäistä? Että sehän on mennyt joskus sinne kasveja ja muita, mitkä on sitten muuttunut. Ongelma oli silloin, että löpöllä ajettiin niin sanotusti polttoöljyksi, niin nimeltään oli. Sehän oli tosi edullista siis. Niin, muutaman 10 senttiä litraa, millä lämmitettiin taloja ja muita. Kyllä. Bensassa on korkeampi dieselissä. Joo, mutta ei riittävän kallis, että ne olisi niin sama hintaisia tuolla, mutta vähän niin kuin halavempaa. Niin, tai sen veron osuus. Miksi sitä erikseen? Nyt ne on suunnilleen sama hintaisia. 2 euroa litra on bensa ja dieseli. Mutta miksi dieseliukko maksaa vielä dieselveroa erikseen? No, kukaan ei sitä tiedä. Eli ihan oikeasti, sitä mäkin olen miettinyt. Mikä vittu takia dieselin ostaja maksaa dieselveroa? Niin, mutta jospa ei laitettaisi AK. Sitä voisi kysyä keinoälyltä hommaa. No kysykääpä heti, kellä on varsinkin tämä iPhone, niin siltähän voi kysyä. Ajattelin, että Trafillakin suora ulosottomahdollisuus, ei tarvitse lähettää muistutuksia. Voi vittu, niin. Se on kyllä älytön vallankäyttäjä toi Rafi Suomessa. Kyllä. Ihan niin kuin se olisi Faarao. Sillä on Faaraon oikeudet. Mikä vitun Faarao oikeudet? Me ollaan tänään puhuttu Egyptin Faaraosta ja minkälaisia ne oli, niin Eikö Faarao ollut vitusti orjia ja kaikkia tämmöisiä näin? Siis, sanotaanko näin, että historiankirjan mukaan pyramidit rakennettiin orjatyövoimalla, mutta kun ne vääntää menneisyyttä, yrittää saada nykypäivään, niin niiden nykytutkijoiden mukaan niin periaatteessa ne on hyvinvoivia työläisiä ollut sen aikoinaan. Ja mä en usko tätä tarinaa kyllä ollenkaan. No siis minä taas uskon, mutta siihen aikaan on ymmärretty, että kuin tärkeä ja kallisarvoinen helmi tämmöinen hyvä orja voi olla, hyvinvoiva orja. Mikä vittu orja? Niin, eli ne ei ollut semmoisia... orja on ihan vitu... Ei, se on aivan vitu häirittävä. Ne Egyptin faarauden orjat ei ollut tämmöisiä niinku ruoskittuja laiva-kareriorjia. No mitä ne oli? No esimerkiksi siellä oli näitä israelilaisia, niin tämä yksi oli esimerkiksi tämmöinen kuninkaan kaiken talouden hallitsija. Tämä Joosef, joka myytiin orjaksi, sen omat velipojat möi sen orjaksi sinne Egyptiin. Sitten Israelissa tuli jo muutaman 10 vuoden päästä. Eli se ei ole orja. Nälkä, ja ne lähti hakkeen sieltä sapuskaa. Niin tämä olikin kohonnut tämän Faaraon hoviin niin tämmöiseksi talouspäälliköksi siellä. Hieno tarina.
Hauska satu Ari Korvo, mutta pointtihan tuossa on se, että sä oot huonossa asemassa, niin onhan vankilassakin niin sanotusti semmoisia, jotka kohonee siitä vähän ylempään arvoon siellä ja niin edespäin. Että ei se poista sitä vankeutta kuitenkaan. No, mitä tällä Suomessa voit kohota? Okei, että saat santuaali. Ari Korva, sulla on vittu lupa tehdä töitä täällä. Orjalla ei oo. Niin. Kun periaatteessa miettii noita gladiaattoreita, niin se annetaan kuva semmoista hyvinvoivista ja naisten miehistä. Todellisuudessa ne oli orjia, jotka suuri osa kuoli siihen hommaan. Joo, mutta sielläkin oli näitä tähtiä sitten. No niin, tähtiä. Mitä vitun tähtiä? Sulla on yksikin tähti. No näin jotain mäpä sanon. Mä en muista se elokuvan nimeä, se oli oliko se, mikä sen elokuvan nimi? Se oli tämän yhden muinaisen tähden nimi. Niin, kuuntele, ne on elokuva. Spartacus. Ei jumalauta. Eikö sä... Ei, kysy vaan mitä vaan. Tiedätkö Ari Korva, minkä teki Spartacus, on aika hyvä elokuva. Se oli historiallinen elokuva, mihin ei uskonto ollut sekoitettu ollenkaan. Toisin kuin Ben Hur taas on aika uskontokeskeinenkin. Joo. Voi olla, en mä muista sitä Spartakusta. Oliko siellä varmaan siellä... Tänään se tulee televisiosta, niin sä voit katsoa uusiksi 21. Varmaan 3 tunnin elokuva, en taida katsoa. Joo. Kyllä orjat oli orjia siellä Egyptissä. Vaikka nyt muutama pääsi jonkun gladiaattorin kuin hallitsijan suosioon, niin se ei tarkoita sitten, ettei valtaosa kuitenkin ollut erittäin alkanut. Mennäänpä tähän nyt, mennäänpä syystä. Eihän ei voida mitään historiassa palataan sellaiseen aikaan, kun Mooses lähti erämaan halki viemään israelilaisia takaisin luvattuun maahan asumaan, eli Israeliin lähti viemään tätä orjakansaa Egyptistä, niin niillä oli 40 vuoden erämaavaellus tällä kansalla siellä erämaassa. Niin monta kertaa se kansa sanoi ja itki näille johtohahmoille, että palataan takaisin sinne maidon ja minkä herkun hunajan maahan, Egyptiin takaisin. Maidon ja hunajan. Niin, maidon ja hunajan maa. Ei sitä tiedä monenko vuoden vaellus suomalaisilla ollut tänne peräpohjolaan loppupeleissä. Vittu, suomalaisilla on vittu, niitä ei ollut olemassakaan tuohon. Tämä on mun hyvä arvaus, ja mä oon sanonut tämän, mutta mä oon vähän niin kuin tästä morkattu, kun mä oon sanonut, että kaikki Egyptin faaraat on alun perin Utajärveltä lähtöisin. Mitä vittua? Utajärveltä? Niin, no jos ei ole, niin mistä ne on tullut sinne? Mistä en tiedä, jostain muuta kuin Utajärveltä. Ei, kyllä ne utajärveläisiä on. Kyllä, ne on tämmöisiä utajärveläisten heimopäälliköiden poikia etuuksessa. Ari Korvo, kun puhut tästä, kun Reiseri sanoi äsken, että Suomessa ei ollut silloin asutusta, niin mä katsoin just, että vanhin merkki Suomessa olevassa asutuksesta on 120 000 vuoden ennen ajanlaskun alkua. Eli silloin ei Jeesuksista ollut vielä tietoakaan missään. Joo, oli sitä tietoa jossain. Maan päällä ei ollut tietoa Jeesuksesta, mutta jossain oli. No joo, mutta 120 000 vuotta ajanlaskun alku on Kristiinan kaupungissa Susiluodasta löytynyt jätteitä ihmisen elämästä. Niin, jotakin nuotion pohjaa. Harvat eläimet tekee nuotioita, vai tiedätkö kielen? Mutta että sieltä jos löytyy eläimen luita sieltä nuotiosta, niin se on aika selvä yhtälö. Kyllä ne on tutkijat miettinyt, miten se määritellään. Niin. Mutta siis Suomikin on helvetin kauan sitten ollut jo asutusta. Niin. Tai siis ei se tietysti vakituista, mutta kuitenkin, että on ollut. Ja jotakin maailma on ihmeellinen paikka kyllä. Niin.
Reisut kaikki me tavallaan Orjalan kansasta riippumatta. Pekka Grövan sanoi, että Heräjoellakin on ollut kivikaudella asutusta. Vapaus on suuri vankila, joku sanonut. En tiedä. Niin, se on muuten Juhani totta, että se on hyvä, että meillä on joku, jos meillä on joku valtiovalta ja hyvä, mikä pitää meitä vähän jöössä, kun miettii, että avioliitossa ja parisuhteessakin, niin se toinen osapuoli pitää vähän jöötä, niin se on helvetin hyvä niin kuin itse kullekin. Mutta sanopas Juhani, että mikä oli pelkkää unelma? En tiedä. Koska se sanoo, että vapaus on suuri vankila ja rakkaus pelkkää unelmaa. Okei. Niin se on. Ei laittaa, että ei enää parisuhteet. Minun täytyy kohta lähteä kaljaa ostaa. Se ehkä liittyy parisuhteeseen, ehkä ei. Niin ja mihin ne kehittyy yleensä, jos ei enää suhde riitä, niin onko ne sitten jotakin kimppajuttuja? Kun ei liikakaan riitä. Tälle päivällähän mä laitan puoli päivän rahaa, kun mä tulin. Pekka Reilova, että olivat vain varhaisia Hanneja ne alkuasukkaat. Joo, voi olla. Joo, Hanneeksihan niitä kutsuttiin. Joo, niin. Kyllä tämä Hannien valtakunta. Joo. Se on vieläkin meidän väestö on sekoittunut vähän sitä Hannien periin. Niin on. Niin. Minkälainen on level up to level 2? Joo, mulle ei ole tullut, yrittänyt välillä kirjoittaa. Mitä tuo tasohomma tarkoittaa? Nouseeko siinä jonnekin? En mä käytä, siinä on jotain juttua, mutta en mä ole nyt seurannut sitä. Se on vähän tämmöinen ylimääräinen juttu, että Otriksi. Se muuten nyt ei ole kovin aktiivinen ollut, mutta no on noita. Eipä noita käytännössä. Mitäs Juhani muuten meinasit kaupasta hakea ruokaa? Työkaa mä jotain ruokaakin vuosi, mutta mun on haettava kaljaa. Eihän se niin mennyt toi. Hei, onko Säännöt noudata ohjeusta. Siinä oli sillä tavalla, että jos käyt kaupassa, voitko tuoda saman kaljaa. Eli se ensimmäinen astehan siinä on se kaupassa käynti for miksi. Niin, eli jos. Niin. En voi, mutta voin tuoda tiivistettä. Ranteet ei kestä tuo kaljaa, mutta tiivistettä. Miten se oli muotoiltu se kysymys? Jos käyt kaupassa, niin osta minulle pari olutta. Ei tämä ollut oikein kysymys. Oliko tämä niinku tämmöinen, mikä tämä on? Ei tämä on nyt varsinaisesti käskykään eikä kehotus. Onko tämä tiedustelu vai? Sä sanoit, että täytyy kaljaa, mutta tuossa on alkuun, että jos käyt kaupassa, hän tarkoittaa, että sulla on ensiarvoisesti niin tarkoitus mennä kauppaan ja lisukkeena vastaat tuo kaljaa. Eli nythän se muodostui sulle päähommaksi tuo kaljan hakeminen. Mutta en toki tuomitse. Mä vastasin, että vai niin. Miten tämä vastaus pitää päätellä? Kirjoita vaan siihen, että laita kyllä rakas. Laita kyllä rakas ja toivotaan, että se on rakas. Että mä vastasin, joo. Mitä sä vastasit? Että vai niin? Joo, aikaisemmin. Ai. Pari, onko pari niin kuin kaksi? Kaksi on pari, 3 on muutama. Kyllähän 5 voi olla muutama. No niin, tavallaan 3 ylöspäin. Joo, pari pisseä, usko jo. Niin, eli 2 olutta, niinkö? No melkoisen kasan sä oot siihen jo tuonut. Kyllä siitä tulee paha mieli, jos sä haet 2. Kyllä mä sanoisin, että triplaa se määrä nyt ainakin, ei tule sitä. No eikö, kyllä se laatikko ruukataan aina tuoda. Se on helpompi kantaakin, jos mennään... Jos se tarkoittikin 2 laatikollista. Niin, pari laatikkoa. Niin. Helpompi kantaa. Koko päivän raha 7 päivää ja osapäivän raha 3. 7 kertaa 51. Se on 300. 350 vähän päin. Täytyy laskea koneella. Löytyy. 7 kertaa 51. Se on 357.
Ege. Kuinka ollakaan? On. Näin on. Taskulaski antoi saman tuloksen. Niin. Ja 3 kertaa 24. 72. 72. Joo, tuon mäkin olisin osannut. Näin se on, Kirjoittaa. 72. Ja sitten nämä lasketaan vielä yhteen. No niin. 400. 220. Eikö se ollut äsken jo yli 357 plus. Niin, 420 Siitä jotain. tulee 429 €. No niin. Joo. Runnari olisi vaan 200 tilittänyt. No, Niin on. kyllä. Ei ihan hyvä raha se on sekin. No. Laadintapäivä on 30.4. 2024. Korvauksen sain allekirjoitus. Eli minä. Minä haluan kaiken. Viisalla on nälkä siellä. Sittenhän minun pitää Ari Korvakin. tililtä siirtää omalle tilille tämä summa. Mä yritän sille puhua, että se No. niinku ymmärtäisi, että mulle ei ole lisätty pitkään aikaa sitä levelin kohotusta. Kyllä. Vai hetkinen, pitääkö se kirjoittaa YouTuben puolelle? Niin, se voi olla. Voi hitsi, eli se on kaikki ollut turhaa. No, ehkä. Te todistatte sitten, että mä oon kirjoittanut tämän tähän aikaan, kun mä oon laittanut tämänkin päivän tuohon, että mä oon illalla kirjoittanut sen, jos menee kireeksi. Mä en tiedä, tuleeko noihin pankkisiirtoihin mitään kellonaikoja monen aikaa. En muuten tiedä, tuleeko pankkisijoitus kelloaikaa. Ostatko nyt 2 laatikkoa kaljaa sitten? No enhän mä osta kuin pari kaljaa. No niin. No semmoiset oli nämä, mitkä noi, onko nuo nyt ohjeet vai mikä tuo jo, vai kehotus vai pyyntö vai ohjeet? Siinä on vielä monta avointa kohtaa. Ostatko sä 0,5 litran tökkejä vai pienempiä? No niin, no ja alta vai kolmosta vai vielä vahvempaa. Ja... Kyllä. Niin sitä mä lakoin. Vaatii lisäohjeita. Auki muuten 9 asti auki. Ne vittu, munhan on koolla, että mä Onko ne 9? Joo, tässä nyt vielä 2 tuntia vielä alkaa auki. Tässä on 0 kaljaa täällä juodaan. Viera Moretti italialaista 0 kaljaa. Yllättävän hyvä. Toisen liitämme tilitoimistoon menevään ja toisen omaa kirjanpitoon. Meneekö se sitten? Tässä on paljon asioita tarkkailemaan. Huomaa, että selkeästi tämä verottajalle tehty paperi stressasi sua, koska tuli tuo yskä, mikä liittyy taas siihen, että sun elimistö reagoi tuohon, että tulee noita vatsahappoja tulee vähän tuolta ylös, niin keuhko ottaa niistä. Se on mahdollista sekin. Noin. Itse asiassa mä voisin vetää tuossa diabeteslääkkeenkin nassuun tässä saman tien. Hei Suli vei. Hei Suli vei. Niin. Mitä Ari Korvat, kirjoittelet sä nyt Potriksin kanssa vai mitä helvettiä sä hommat? Joo. Jäsenenä 3 vuotta, 10 kuukautta ja 10 päivää, eli kuukausi ja 20 päivää, niin se olisi 4 vuotta. Kyllä. Raittuus vai? Tämmöinen niin tuli uudenlainen merkki. Joo, siitä tulee taas uusi jäsenyysmerkki, ainutlaatuinen. Herra Jeesus. Avoin saldo 69,55. Ja nyt jos lyhenee... Katsotaan muuten, millainen sieltä tulee jäsenyysmerkki. Mä en äkkipäätä muista. Hetkinen, ei tosta. Onko mä käymään pankissa samaan aikaan, kun YouTube on auki? Miksi? En tiedä. Pystyt. Mikä se
Nordea verkko. Katsotaan nyt, Yritysasiakkaan. vai tuleeko tuolta ja taas on tuoltahan se löytyy. On ehkä paras merkki on se, missä on se Suomen lippu. Mikä sulla on nyt toi merkki tossa? Mulla on merkitsemätön merkki varmaan. Ootapa, Eikä ole. No sitä ei tuu, kun mä tänne kirjoitan. Mä olin äskeisellä YouTubessa. Oliko sulla toi joo, sulla on toi sydämen kuva, missä lukee 36 on tällä hetkellä. Niin. Se on ollut kauan, se on ollut sairaaloisen kauan. No 3 vuotta. Niin, sama merkki. Mutta sitä ennen oli, kato se Suomen lippu, joka on täydellinen merkki. Joo, sen saa aika aikaisin 6 kuukautta. Mutta mieluummin sitä kantaisi aina nuo välivuodet, kun tätä. No, Joo, mutta se ei ole kauan sulle. Sitten katsotte 12 kuukautta oli tuo kultakolikko ja leijona oli tuo 24 ja sitten tuo sydämenkuva 36 ja seuraavaksi viittikö paljastaa, mikä sieltä tulee? Joku kannu siellä oli, en mä muista. Niin 36 lähtien mulla on ollut se. Joo. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Kuinka kauan mulla on ollut? Miettikääpä sitä. Kuukausia on mennyt hirvittävä määrä 36. Joo. Mutta tuo Suomen lippuhan sillä tavalla se ei oikeastaan tähän kanavaan liity, että ei ole mikään niin erityisisänmaallinen kanava, tämä on normaali tämmöinen. Ei olekaan, mutta täällä voi olla joku erityisisänmaallinen henkilö. Voi olla, ei voi tietää. Vaikea sanoa. Juhani Hanni voi olla erityisisänmaallinen henkilö. Voi olla. Siinä on Ari Korva mulle ratkaisu nyt sulle tähän. Kuuntele, tässä on ratkaisu. Aina Ari Korva, ennen kuin sä kirjoitat tekstin, tässä on näin, niin pistät tuosta tuommoinen merkki siihen, niin se tulee aina siihen. Ei tullut mitään. Mä voisin hyvin kuvitella asumani muuallakin, jos toimeentulon vaan. Pitää mennä äkkiä katsomaan tänne. Noin yksinkertaisesti, että aina kun sä rupeat kirjoittamaan, niin pistät tuon Suomen lippu emoviin siihen ekana. Mä voisin kuvitella asumani muuallakin, mutta en Fukessa, en kumminkaan Fukessa, en Espanjassa. Niin toi Suomen lippu, mistä se, noitakaan ei aina ole valittavana tuolla, että ne on aina siellä. On siellä ensimmäisen. Joo. Okay. Mutta joo, mä taidan lopettaa ja mä niin laitan nyt tuon Temu-videon teen tuossa, niin kattokaa se, mitä mä tänään olen sieltä saanut. Pitää katsella, kiitoksia huippuliveestä, siinä oli huippuesiintyjät ja muut. Palataan asti. Niin vapun aikaa kaikille ja ottakaa rauhallisesti, että on vapun jälkeenkin jonkunnäköisiä normijuttuja vielä, mutta joo, moro moro. Morjes Jallelle kanssa.